tosiaan mulla on niistä omasta striimataan ja pitää puhua sen mikkiin ja odottaa sitä puheenvuoroa, että saa mikin. Ja tosiaan sen äsken kuulin jo sanottavan, että sitten kun jos on äänestys, niin se pitää kädellä suojata vähän sitä lappua, että muuta se näkyy sinne. Mä äsken pistin sen päälle. Ja tuosta kopioon. Aloitko se kuitenkin kokoukseen? Niin paremmin. No, kyllä mä sanoisin, että hei, en ajattele ääneen, mutta totta kai niin kuin tehdä suhteen haluaa. Joo. Tulee niin kuin tavallaan semmoinen järjestäytyminen. Joo. Kyllä tehdään niin. No. No joo, sehän on kello. Onko vaan lapsi? Otetaanko vielä tuo striimaus? Onko se kesken vielä? Heitä puittaa toimiiko jo? Voi avata. No niin, tervetuloa hyvät valtuutetut tähän Pelkosenmäen kunnanvaltuuston kokoukseen. Ja avataan tämä kokous. Meillä on tässä tärkeä hieno tilaisuus, mutta ensin järjestäytytään tähän kokoukseen ja otetaan tämä osallistujalista tässä. Olpa hyvä. Aho Joni, Honkanen Heikki, Isojärvi Ahti, Jaakkola Jani, olen. Kiemunki Sarjanne, Kostamo Annika, Laukkanen Anu, Leppiniemi Järvinen Anita, poissa. Luomaho Tero, Nyyman Pekka, Oikarinen Antti, Pyykönen Pentti, Suopanki Elina. Ja Virahautiosta paikalla Vauhkonen Päivi, olen. Savukoski Riitta paikalla, Leinonen Panu, Rannila Minerva. Eli 12 valtuutettua paikalla. Todetaan, että kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Nyt ennen kuin mennään seuraavaan pykälään, niin meillä on tässä meillä on eräs vanha valtuutettu saanut erittäin hienon kunniaosoituksen arvomerkin itse tasavallan presidentiltä ja me halutaan nyt luovuttaa se hänelle, eli Heikki Honkanen, olipa hyvä, että tulet tänne. Tasavallan presidentti on joulukuun 6. päivänä 2018 antanut teille luottamushenkilö Heikki Mikael Honkanen Suomen valkoisen ruusun ritarikunnan ensimmäisen luokan mitalin kultaristeen. Ritarikunnan hallituksen puolesta Antero Karumaa ritarikunnasta. Me ei pystytä tätä ompelemaan nyt, mutta tässä on itse kunniamerkki. Heikki saa itse sen, miten se ompeluttaa rintapiiriä. Saatko täältä vielä pienen kukkakimpun? Mulla on semmoinen käsitys, että noita merkkejä ei pelkästään niin kuin elämäntyön, siis semmoisen ansaintatyön ansiosta anneta, vaan on tehnyt myöskin paljon erityistä tässä kunnassa ja tällä alueella. Ja
siitä tämä ansionmerkki sinulle erityisesti huomioon-osoitukseen. Lämmin onnen toivotuksia. Kiitoksia. On sillä lailla kiva, että kun on muistanut ja anonut, ja yllätys oli tullut kuitenkin sitten. Ja kyllähän se on monesti saanut lähteä, kun sitten ikään tulee, niin alkaa kehumaan ittiä. Monesti on saanut lähteä ja on halunnut lähteä ja velvollisuuskin sitten kuitenkin. Tämä on sitä, että kyllä se on molemmista tapahtua. Jotenkin se ainakin noin kokeen, että se antaakin. Mutta siinä pitää olla oma halunsa ja lähteä ja muistaa lähteä ja tulla kotiinkin sitten. Joo, kiitoksia. Kiitos sinulle. No niin, sillä tavalla me saamme tämän kokouksen laillisuuden ja päätösvaltaisuuden tässä käsiteltyä, ja se pykälä voidaan päättää, mutta samalla tuo kokousjärjestelystä, niin siellä on kaksi mikkiä käsittääkseni, on siellä pöydillä, ja semmoinen toivomus, että ennen kuin kun saatte puheenvuoron, niin ennen kuin alatte puhumaan, niin se mikki voitaisiin siirtää siihen puhujan eteen, että se sitten... Tämähän nimittäin striimataan, eli menee sinne nettiin suoraan. Ja silloin, kun siinä vihreä valo vilkkuu, niin se on toiminnassa. Joo, no mennään sitten asiakohta 29, pöytäkirjan tarkastajien valinta. Avan keskustelu. Heikki. Ei tule muita ehdotuksia, päätämme keskustelun ja Marianne Kiemunki ja Elina Suopankin tulee valituksi pöytäkirjan tarkastajaksi. Ja toimivat tarvittaessa ääntenlaskijoina. Kyllä, ja sitten asiakohta 30. Asialistan ja kokouksen työjärjestyksen hyväksyminen. Työjärjestys on kaikilla. Avaan keskustelun. Päätän keskustelun. Asialista on hyväksytty. Sitten asiakohta 31. Kunnanjohtajan ajankohtaiskatsaus. Olepa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Toukokuun viimeisenä päivänä on valtuusto ollut viime kerran koolla ja silloin valtuusto on valinnut sosiaalijohtajan. Ja ilokseni voin kertoa teille tässä vaiheessa, että valittu Riitta Kostamo on ilmoittanut ottavansa viran vastaan ja aloittavansa 3.7. eli ensi viikolla. Me olemme tehneet tarvittavia käytännön järjestelyitä, että työtehtävät saadaan siirrettyä sitten vähitellen Riitalle ja siellä myöskin sitten nykyinen henkilökunta on ihan keskeisessä roolissa, että tässä onnistutaan. Toinen henkilöstöasia, jonka haluaisin valtuustolle kertoa, liittyy hyvinvointi- ja sivistysjohtaja Minerva Rannilaan, joka on tullut valittua Savukosken kunnan rehtoriksi. Ja tämänhetkisen suunnitelman mukaan hän siirtyy kokonaan Savukosken kunnan palvelukseen 1.8. Meillähän on yhteistyösopimus tai osto-myyntipalvelusopimus Savukosken kanssa
hyvinvointi- ja sivistysjohtajan palveluista, ja siellä on jo hyvin pitkällä valmistelu tehty yhteistyössä Savukosken kanssa henkilön nimittämisestä sitten sijaiseksi, eli Minerva on tietääkseni hakemassa puolen vuoden virkavapautta. Meillä on sitten viime kerran valtuuston kokouksen ollut myöskin valtuuston talousseminaari, jossa seminaarissa oli vain kourallinen valtuutettuja paikalla. Ja siitä syystä meidän täytyy tänään tuota tilinpäätöstä käsitellä sellaisella tarkkuudella, joka nyt sitten varmistaa sen, että riittävä perehtyneisyys kaikilla valtuutetuilla tilinpäätökseen on. Haluan tuoda teille terveisiä myöskin valtuuston matkalta Utsjoelle, joka oli 11-13.6. Siellä meitä oli kaiken kaikkiaan 6 henkilöä matkassa, ja siellä saimme oppia hyvin paljon siitä, että miten Utsjoki, joka on vielä syrjäisempi, mutta ei kuitenkaan pienempi kuin Pelkosenniemi, miten he selviytyvät näistä kunnan lakisääteisistä tehtävistä. Ja erityisen ajankohtainen Utsjoella oli nyt koulujen rakentaminen ja nimenomaan 3 koulun rakentaminen samanaikaisesti. Ja siellä sen osalta kävimme keskusteluja niistä esimerkiksi tilaratkaisusta, rahoitusratkaisuista ja tällaisista Pelkosenniemellekin ajankohtaisista asioista. Mitä sitten meidän Pelkosenniemen kunnan kouluasiaan kuuluu? Me tiedämme, että valtuusto on tehnyt vuonna 2017 päätöksen rakentaa uusi koulu, ja siitä on ollut 2 valitusta. Ja viime kerralla kerroin teille, että toinen valituksista on tullut aiheettomana, tai on tullut ratkaisu siihen, ja toivoimme kovasti, että jo tähän kokoukseen mennessä olisi tullut tieto siitä toisen valituksen niin kuin ratkaisusta, mutta näin valitettavasti mulla ei ole nyt teille kertoa. Pidän edelleen mahdollisena sitä, että se jopa tällä viikolla tulee se ratkaisu hallinto-oikeudesta ennen kuin sitten siirtyvät kesälaitumelle sielläkin talossa. Meidän kunnan johtoryhmä on tavannut viime viikolla 19. päivä Lapin liiton johtoryhmän. Ja mielestäni meillä oli hyvin antoisa keskustelu molempiin suuntiin. Sekä Lapin liitto tutustui Pelkosenniemen kunnan ajankohtaisiin asioihin, mutta me saimme myöskin sitten Lapin liiton kautta aina ihan hallitusohjelmasta asti terveisiä, että millaisella painotuksella ne meidänkin edunvalvonnassa tärkeänä pidetyt asiat ovat sitten etenemässä. Meillä oli samana päivänä myöskin neuvottelu Savukosken kunnan kanssa, ja se oli nimenomaan sanoisin ihan kuntatasoinen neuvottelu ajankohtaisista asioista, josta yksi oli nimenomaan nyt tämä hyvinvointi- ja sivistysjohtajan tilanne, jossa tuossa aikaisemmin kerroin. Ja toinen oli sitten laajemmin tämä sosiaali- ja terveys- eli sote-palveluiden järjestäminen. Ja sen osalta nyt näyttää siltä, että Itä-Lapissa sekä Kemijärvi että osin myöskin Salla on kiinnostunut menemään mukaan siihen Pelsavun, eli meidän terveyskuntayhtymän selvitykseen kautta kilpailutukseen, kun taas sen osalta Pelkosenniemen kunnan tilanne on se, että emme näitä sosiaalipalveluita liitä siihen kilpailutukseen. Ja viimeisenä asiana meillä oli tänä aamuna myöskin nyt sitten Lapin sairaanhoitopiirin edustajia johtoa neuvottelemassa täällä Pelkosenniemen ensihoidon tiloista. Ja se, että meillä on investointiohjelmassa tämän vuoden talousarviossa, niin vasta tuleville vuosille tämä ensihoidon tilojen rakentaminen, niin on todennäköisesti se niin kuin
vaihtoehto useista eri vaihtoehdoista, johon suuntaan nyt etenemme. Erityisesti nyt ollaan oltu, tai asiaan on vaikuttanut se, että olisimme halunneet edesauttaa sitä, että nämä ensihoidon tilat olisi mahdollisimman pian saatu uudistettua Pelkosenniemellä, mutta kuitenkin se, ne tonttiratkaisut, jotka nyt sitten ottaisi huomioon sen, että tämä pelastuslaitos ja ensihoito olisi niin kuin ihan likeisessä yhteydessä, tuottaa sitä mahdollisimman hyvää synergiaetua, mitä nykyään sitten valtakunnallisestikin tämä asia on linjattu, niin se edellyttää nyt todennäköisesti myöskin sitten tonttipaikan uudelleen tarkastelua ja siirtää siitä kaikista nopeimmista aikatauluista niin nämä tilaratkaisujen edistämisen sitten ensi vuoteen. Mutta tämmöisiä asioita puheenjohtaja nyt sitten ajankohtaisissa asioissa ja nämä oli varmaan siellä myöskin nyt sitten teillä tosiaan nähtävillä ja tulee pöytäkirjattua. Kyllä, nämä on lähinnä niitä tiedoksi, mutta avataan keskustelu. Onko Pekka nyt? Niin puheenjohtaja, tämä ensihoidon tilat on ollut yksi niistä tehtävistä, joita silloin 11.3. kun aloitin täällä kunnanjohtajan väliaikaisessa tehtävässä, niin olen pyrkinyt sitä asiaa edistämään. Ja se vaihtoehto, mikä meillä on ollut vahvasti niin kuin, ensisijaisesti selvityksen alla, on liittynyt siihen, että yrittäjä on halunnut ostaa tontin sieltä pelastuslaitoksen eteläpuolelta ja rakentaa siihen erillistilat tätä ensihoitoa varten. Mutta nyt kun meillä oli tosiaan LKS:n johto paikalla, niin he korosti nimenomaan nyt sitä ensihoidon ja pelastuslaitoksen saamista lähes samoihin tiloihin tai ainakin piha-alueelle niin tärkeäksi, että nyt tässä vaiheessa niin siirrytään sitten tässä asiassa sen talousarviossa varatun määrärahan puitteissa niin siihen selvitykseen, mikä varmaan valtuutettu pitäisi edellyttää. Annika Koskinen, puheenjohtaja. Niin, sitä kysyisin, että alussahan selvitettiin, jos on teknisen toimiston tasearvoa, niin oliko siitä mitään keskustelua tähän? Kiitos. Tämä asia on ollut meillä tämän yrittäjän kanssa olevassa keskustelussa jo aiemmin. Emme enää tässä vaiheessa siihen sivunneet. Ja todettiin, että se tasearvo on siinä määrin korkea, että yrittäjä ei ole kiinnostunut ostamaan sitä kiinteistöä sellaisella summalla, joka kattaisi sitten nämä tasearvot. Eli kiinteistön myynnistä aiheutuisi meille alasmiljausta ja heikentäisi tämän talouden. Ei olla enempää puheenvuoroja tässä kohtaa. Päätän keskustelun ja todetaan, että ollaan saatu kunnanjohtajan ajankohtaiskatsaus ja asia on käsitelty. Sitten mennään asiakohtaan 32, tarkastuslautakunnan arviointikertomus vuodelta 2018. Ja tietenkin meillä on kaikilla liitteinä, mutta Pekka Nyyman, tarkastuslautakunnan puheenjohtajana, on lupautunut esittelemään tämän. Olepa hyvä. Käsitellään tätä pönttöä, mitä me nyt täällä on. Tuota, hyvä. Arvoisa valtuusto, niin tarkastuslautakunta piti kokouksen ja sellaista yleishuomiota, että kun pieni kunta mainostaa itseänsä ketterällä, niin monesti tai on tilanne johtanut siihen, että rikkuu tämä
osallisuuden perusteella. Eli toki meillä tarkastuslautakunnassakin on pikkusen jäljellisiä, joissa tietenkin pyritään päästämään eroon. Anu Laukkanen on toiminut hyvinvointilautakunnan puheenjohtajana ja niillä osallistuvissa ja hyvinvointipalveluiden osalta tähän tarkastuskäsittelyyn. Ja toiminnallisista tavoitteista, oikeastaan strategisista tavoitteista ensin, niin edelleen mitä viime vuonna edellytin, niin edelleen haluamme kiittää huomioon vanhuspalvelujen alueellisen tasa-arvon, että ne olisi myös sitten kuntalaisille kaikille saatavilla. Ja edelleen pidämme tärkeänä, että elinkeinotoiminnan tuki kohdistuu edelleen koko kunnan alueella kaikille elinkeinotoimijoille. Toiminnallisten tavoitteiden toteutumisesta siis tilintarkastajallekin tuli yllätyksenä se, että investointiin päätöksiä kunnassa ei tehdä. Eli talousarviossa varataan rahat ja sitten ne ikään kuin toteutuu jollakin lailla jollakin olemattomalla päätöksellä. Ja eihän tilintarkastajalle voinut tarkastaa sellaisia asioita, joita ei ole päätetty, miten löydy sitä pöytäkirjoista, niin ne on jäänyt kerta kaikkiaan niin huomaamatta. Tilintarkastaja oli ihan pöyristynyt siitä, että onko näin, että mitään ei niin päätetty. Sitten todettiin, että näin se on. Näin se vaikka on. Ja juuri tässä, että kun pyritään semmoiseen mahdollisimman maksimaaliseen joustavuuteen, niin unohtetaan tehdä päätöksiä. Pahimmillaan se johtaa siihen, että investointeja ei voi kirjata investoinneiksi, vaan on käyttötalousmenoja. Että niin kuin 2014 vuotta ajatellen, niin aika isot käyttötalousmenot on tulossa. Mutta siis tarkastusvaltuutettu toteaa, että hankintojen johtaminen ja valvonta on epäselvää ja tarkastusvaltuutettu pyytää kunnanhallituksen selvitystä seuraavasta asioista. Kunnan hankintojen täytäntöönpanon päätös, pelkkä talousarvion päätös ei riitä hankintojen toteuttamiseen. Hallitussäännön hankintaohjeen päivittäminen. Sisäisen valvonnan osalta tarkastusvaltuutettu pyytää selvitystä ohjelmistojen tietokantojen sekä tietosuoja-ajatuksen täytäntöönpanosta, työvaativuuden arvioinnista, vastuusta ja palkkauksesta ja jäävyyden seuraavasta. Lainsäädännön puuttuessa sekä luottamusmiesten että henkilökunnan koulutuksessa on huolehdittava. Ja hankintaosaaminen koettiin siellä aika ohueksi. Ja kun taloudelliset tavoitteet toteutuu ja yläluottovesi on tilanne katsottavissa prosessissa ja kunnan kannalta olisi hyvä, että prosessissa saataisiin päätökseen. Eli niin kuin riskien osalta osittain parempi, etenkin Pyhä Luostovesi osakeyhtiön osalta, mutta sitten näiden sisäisten riskin kannalta tähän huonompikin tilanteen. Mutta näillä evästyksillä on mahdollisuuksia tarkastusvaltuutetulle. No niin, kiitoksia tarkastusvaltuutetun puheenjohtajalle. Avataan keskustelu. Kiitos puheenjohtaja. Tosiaan haluaisin todeta, että tarkoitus on nyt tosiaan laatia vastineet tarkastusvaltuutetun arviointikertomukseen mahdollisimman pian kesälomien jälkeen. Ja se, että siellä on nyt eri lautakunnille palautetta, niin meidän täytyy kierros siellä lautakunnissa myöskin tehdä, että jotka sitten kunnanhallitus kokoaa. Ja näistä asioista, joissa tarkastuslautakunta on kiinnittänyt meidän huomiota, niin haluaisin kahteen asiaan todeta. Toinen liittyy hankintoihin, hankintojen johtamiseen. Meillä on ollut työn alla hankintastrategia tai hankintaperiaatteet, millä nimellä sitä sitten haluaa kutsuakin, mutta asiakirja, jossa nimenomaan linjotaan niitä hankintoja.
ja se on tulossa valtuustoon päätettäväksi. Se, että millä tavalla hankinnat linjataan, johtaa sitten siihen tarkemman hankintaohjeen niin kuin sisällön suunnitteluun. Esimerkkinä totean sen, että jos halutaan vain kustannustehokkuutta hankinnoista, niin silloin se hankintaohje on varmasti vähän eri sisältöinen kuin jos haluttaisiin myöskin vaikka sitten edistää paikallisten yritysten mahdollisuuksia tulla siihen tarjouskilpailuun mukaan. Toinen asia liittyy nyt siihen Pyhäluostoveteen, josta valtuusto teki viime kokouksessa päätöksiä. Sen asian toimeenpano on käynnistynyt sillä tavalla, että olen tehnyt siitä tarvittavan ilmoituksen työ- ja elinkeinoministeriön yritystukiosastolle ja odotan nyt vastausta sitten heidän ohjetta siitä, että minkälaisen jatkokäsittelyn se sitten sinne EU-suuntaan edellyttää. Kiitos. Anni Lakustani. Muuta pyydettyjä puheenvuoroja ei ole, päätämme keskusteluun ja elikkä päätökseksi tulee tämä tarkastuslautakunnan esitys. Valtuusto käsittelee arviointikertomuksen ja pyytää julkituodusta havainnoista suosituksista. Eli pyydämme vastaukset hallintokunnilta niin, että ne ovat valtuuston käsittelyssä alkusyksyn kokouksessa ja ne tulee toimittaa tiedoksi valtuustolle ja tarkastuslautakunnalle. Sitten tuli päätökseksi. Sitten menemme asia kohtaan 33, eli tilinpäätös ja toimintakertomus vuodelta 2018. Ja minä annan puheenvuoron kunnanjohtajalle. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin todettakoon, että teille on jaettuna ollut tilinpäätös jo sieltä talousseminaarista alkaen. Eli olen pyrkinyt edistämään sitä, että valtuutetut olette pystyneet tutustumaan asiakirjaan mahdollisimman hyvissä ajoin. Eilen illalla saamani palautteen pohjalta on kuitenkin huomattu, että siellä tilinpäätösasiakirjassa on virheellistä tekstiä siellä elinkeinopalveluiden osalta. Ja näin ollen se tilinpäätös on jaettu teille nyt sitten ilmeisesti pöydille nyt uusi versio. Joku pilkkuvirhe siellä on myöskin samalla korjattu. Mutta jos sopii puheenjohtaja, kertoisin nyt muutaman dian avulla, tai on niitä oikeastaan aika montakin, siitä, että millaisia niin isoja, olennaisia, keskeisiä asioita niin olemme tunnistaneet nyt tässä talousarviokirjassa. Ja sen jälkeen mahdollisesti toimialajohtajat kertoisivat omasta osuudestaan, tai ainakin sitten vastaisivat kysymyksiin, joita sieltä nousee. Tässä voin, kun nyt tuota kameraa tuossa vielä haetaan sen kohdistusta, niin todeta, että tosiaan meillä on nyt toinen valtuuston kokous, jossa tämä striimaus on käynnissä. Ja haetaan, tämä on oikeastaan sellaista kokeilua, että minkälaisella tekniikalla se suoratoisto sinne nettiin saataisiin asianmukaisesti. Ja siihen liittyy nyt se, että meillä on täällä toistaiseksi vain yksi kamera. Meillähän pitäisi mielellään olla kaksi kameraa, jossa toinen kuvaa sieltä takaa eteenpäin ja sitten toinen edestä taaksepäin. Ja mikä noihin mikkeihin tulee myöskin mikrofoneihin, niin tosiaan sen suhteen varmasti haetaan sitä
haetaan sitä ratkaisua, että mikä nyt sitten on se toimintatapa jatkossa. Mutta toivon, että tämä palvelee kuitenkin myöskin sinne linjojen taakse jollain tavalla nyt sitten tämän valtuustokokouksen välittämistä. Onko nyt semmoinen, että voisin lähteä eteenpäin? Kerrot samalla noin selkeästi, niin varmaan aukeaa. Kiitos. Joo. Ja tosiaan olen laatinut nyt tästä tilinpäätöksestä esityksen, joka pitää sisällään 5 kokonaisuutta. Ensinnäkin haluaisin kertoa teille yleisestä kuntatalouden kehityksestä ja ennen kaikkea siitä syystä, että sillä on erittäin suuri merkitys Pelkosenniemen kunnan talouteen. Mutta sitten mennään vähän syvemmälle siihen, että mikä on millaiset tekijät olen tunnistanut Pelkosenniemen talouteen vaikuttavaksi tekijöiksi. Haluaisin kertoa teille myöskin muutaman sanan kunnan henkilöstötilanteesta ja sitä kautta myöskin sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan kehittämisestä, jos on selvästikin paineita, niin kuin tuossa tarkastuslautakunnan arviointikertomuksesta ilmenee. Ja lopuksi niin kerron teille kunnan taloudesta pähkinänkuoressa, joka muodostuu nimenomaan nyt siitä tuloslaskelmasta, jossa tämä kunnan määrärahojen tai kunnan tulojen riittävyys suhteessa sitten käytettyihin määrärahoihin tulee esiteltyä. Jos tuosta yleisestä kuntatalouden kehityksestä, niin se on nimenomaan niin, että kun niin Pelkosenniemen kuin sitten isommankin kuntaan niin kuin se yleinen taloudellinen tilanne, kuin myöskin väestön kehitys, kuin myöskin työllisyys vaikuttaa, niin nämä on jo semmoisia asioita, niin kuin väestön kehitys ja työllisyys, joka nostaa niin kuin niiden merkitystä tässä tämän taloudenpidon kannalta. Niihin meidän pitäisi kyetä vaikuttamaan omalta osaltamme. Kuntataloutta on koko maan tasolla luonnehdittu viime vuonna vahvaksi, johtuen sekä kuntien omista toimista, kustannusten hillinnässä, että yleisen taloudellisen tilanteen kohdentumisesta. Verotulot ovat yleisesti kunnissa kasvaneet ja valtion säästötoimenpiteet, kuten kilpailukykysopimus, kikysopimus, ovat tuottaneet tiettyjen talousasiantuntijoiden näkemyksen mukaan toivottua tulosta. Todettakoon kuitenkin, että esimerkiksi Kuntaliitto on todennut, että tämä kikysopimus on säästöjen osalla vaikuttanut myöskin kuntien menoihin, verotuloihin ja valtionosuuksiin, eikä sen niin kuin suora vaikutus ole niin selkeästi nähtävissä kuin ehkä oli tarkoitus. Mitä sitten Pelkosenniemen kunnan talouden isoon kuvaan tulee, niin tuon jo tässä vaiheessa esille sen, että kunnan talous oli viime vuonna tasapainossa. Vuosikate riitti poistoihin ja toiminnan ja investointien rahavirta oli positiivinen. Ja kunnan taloudellinen tilanne oli edellisvuosista kohentunut. Mutta nimenomaan tämä positiivinen kehitys vastasi siis koko maan tasolla kuntien positiivista kehitystä. Kehitys ei kuitenkaan ollut niin positiivinen kuin nyt tähän mennessä olen ehkä antanut ymmärtää, nimittäin valtiovarainministeriön julkaisemien kuntien vuoden 2018 tilinpäätöstä koskevien ennakkotietojen valossa kuntatalous on kuitenkin heikentynyt vuodesta 2017. Ja tämä johtuu muun muassa siitä, että verotusjärjestelmässä niin kunnat saivat jo vuonna 2017 runsaasti sellaisia verotuloja, jotka olisivat oikeastaan kuulunut vasta vuodelle 2018. Ja yleisesti on nostettu huoli siitä, että kuntien ja kuntayhtiön yhtymien toimintamenot ovat kasvaneet edellisvuodesta huomattavasti. Näin ollen taloutta tarkasteltaessa, niin tämän perspektiivin tulisi ollakin pidempi kuin yksi vuosi. Ja erityisesti tämä tulee sillä tavalla huomioon myöskin, jos vähän tulevaisuutta jo ajatellaan, niin
mikä on myöskin sellainen näkökohta, joka tilinpäätökseen aina tulee myöskin sisällyttää, niin meidän kunnan liikkumavara tällä suunnittelukaudella, joka tähän talousarvioon sisältyy vuosille 2019-2021, on heikko Kuntaliiton antaman lausunnon mukaan. Ja erityisesti kuntatalous meillä on heikkenemässä nyt sitten tästä koulusta johtuen, ja se johtaa siihen, että vuosikate ei tule riittämään taloussuunnitelman mukaisiin poistoihin. Ja tässä erityisesti myöskin muistutetaan niistä toimintamenojen voimakkaasta kasvusta, johon täytyy pyrkiä saamaan toisenlainen suunta. Vuosi 2018, niin se oli se sote- ja maakuntauudistuksen vuosi. Uudistusta, jota tehtiin vuosien ajan ja johon panostettiin valtakunnallisesti 200 miljoonaa euroa, ja se jatkui aina tuohon maaliskuuhun 19 saakka, kunnes se kaatui hallituskauden viime metreillä. Tänne uudistuksen uskottiin auttavan hyvin laajasti ja myöskin kuntatalouden kehitykseen, ja kun se uudistus ei toteutunut, niin etenkin pienissä pohjoisen kunnissa joudutaan miettimään uudella tavalla kustannusten karsimista. Mitä se elämä on ollut nyt sitten tämän maakuntauudistuksen kaatumisen jälkeen? Se, että puhutaan maakuntauudistuksen kariutumisesta, niin täytyy myöskin tiedostaa se, että sen myötä jäi toteutumatta myöskin valtionosuusuudistus, joka olisi ennakkotietojen mukaan ollut Pelkosenniemen kunnalle edullinen siten, että kunta olisi menettänyt enemmän menoja kuin tuloja olisi leikattu. Ja maakuntauudistuksen oletetaan kuitenkin jatkuvan jossain muodossa uudella hallituskaudella kevään eduskuntavaalien jälkeen. Ja miten sitten tosiaan tässä murrosvaiheessa, siirtymävaiheessa on Pelkosenniemellä toimittu. Me olemme aktiivisesti selvittäneet yhteistyömahdollisuuksia, erityisesti siellä sosiaali- ja terveyspalveluiden sarassa, niin kuin valtuutetut varmasti hyvin tietävät. Ja meillä on erityisesti ollut tapetilla tuo Pelsavun terveyspalveluiden selvitys. Meillä on ollut myöskin osittain käytettävissä tuo palvelukoti Onnelan kiinteistöä koskeva selvitys, joka nyt sitten kuitenkin on pikkusen ollut myöhässä ja emme ole jäänyt sitä tulosta odottamaan, vaan palvelukoti Onnelanhan remontti on nyt tässä kesän korvalla käynnistynyt. Ihan uutena tai uusimpiin asioihin kuuluu myöskin se, että Itä-Lapin kunnissa on lähdetty tekemään tällaista yhteistä sote-selvitystä, johon tuossa alussa kunnanjohtajan ajankohtauskatsauksessa viittasin. Siellä kuitenkin Pelkosenniemi on nyt pääosin jättäytymässä, tai on menossa mukaan vain terveyspalveluiden osalta. Ja kuten tuossa katsauksessa totesin, niin tämä Pelkosenniemen ensihoidon tilojen valmistelu on sellainen, jota ollaan myöskin sitten tässä kevään aikana tehty. Pekka pyytää puheenvuoroa. Ja työjärjestyspuheenvuoro, niin kummasta tuli kysymys, että missä nivelähdys liittyy? Onko se pelaamassa? Pelkosenniemen kunnan Facebook-sivulla ainakin on linkki. Ja ihan yleisellä, että www.pelkosenniemen.fi, siellä on alhaalla YouTubeen ja hakusana, niin Pelkosenniemen kunta, niin löytyy. Kuuluivatkohan nämä vastaukset nyt myöskin linjojen kautta? Tai sitten Pekka sieltä pistää. Oliko siellä yksityistä tekstiä? Eihän sillä ole mitään hyötyä, jos linjojen kautta, jos ei sinä. Ja siellä saattaa joku nähdä sen ja sitten tieto leviää sitä kautta. Ja. Mutta jos sopii, niin jatketaan nimenomaan nyt meidän kunnan talouteen vaikuttavia tekijöitä. Eli se, mitä tuossa edellä kerroin, niin kertoo myöskin siitä, että meillä haetaan aktiivisesti keinoja toimintakulujen karsimiseksi, erityisesti tiivistävällä yhteistyötä naapurikuntien kanssa.
Ja vuoteen 18 tosiaan on tunnusomasta myöskin nyt tämä hyvinvointi- ja sivistysjohtaja, josta jo aikaisemmin mainitsin. Eli silloin päätettiin tästä yhteisestä hyvinvointi- ja sivistysjohtajasta sekä selvitettiin mahdollisuutta yhteiseen kunnanjohtajaan. Me osallistuimme myöskin valtuuston päätöksen mukaisesti niin Lapin sairaanhoitopiirin terveydenhuollon järjestämisselvitykseen yhdessä muiden kuntien kanssa. Ja lisäksi meillä on suunniteltu kunnan luottamushenkilöhallinnon keventämistä ja henkilökunnan tehtäväkuvien päivittämistä. Koulun tilaongelmat ovat myöskin kunnan hyvinvointikeskustelun keskiössä. Hyvinvointikeskustelu, joka näyttäytyy erityisesti nyt sitten tuossa hyvinvointikertomuksen muodossa, joka valitettavasti ei ehtinyt tähän valtuuston kokoukseen. Mutta uskoakseni hyvinvointikertomusta käsittelemme sitten heti lomien jälkeen yhdessä talousarvion laatimisohjeiden kanssa. Sieltä hyvinvointikertomuksestahan nousee nimittäin sit niitä painopisteitä, joihin täytyisi osata siinä talousarviossa varata myöskin sitten riittävä määräraha. Kunnan strategisiin painopisteisiin kuuluu edelleen lapset ja nuoret sekä ennaltaehkäisevä työ. Meidän koulu toimii edelleen väistötiloissa, joka todettakoon tässäkin on mielestäni hieno osoitus kekseliäisyydestä ja joustavuudesta. Lähetänkin tätä myötä koulun henkilökunnalle ja oppilaille erityiskiitokset viime vuoden osalta. Se, että meillä on ne kaksi valitusta nyt ollut hidastamassa uuden koulun päätöksen toimeenpanoa, niin olemme kuitenkin pyrkineet jotakin tekemään sillä välin asioiden edistämiseksi. Ja siinä nämä tilatarpeen suunnittelu ja rakentamis- ja rahoitusvaihtoehtojen selvittely niin ovat edenneet. Ja muun muassa tämä rakennuskoulutuoryhmä on nimitetty nyt uudelleen, kun siellä on tapahtunut paljon henkilöstömuutoksia. Kuten tiedätte, tämä uuden koulun vaikutus kunnan talouteen on erittäin suuri. Ja se on tarkoitus rakentaa vuosien 19-20 välisenä aikana, elleivät sitten nämä valitukset muuta aikataulua. Rahoitusratkaisuksi on tällä hetkellä nousemassa tuo leasing-rahoitus, joka tarkoittaa sitä, että siellä meidän tuloslaskelmassa niin se tekee noin 250 000 euroa vuodessa ylimääräisiä toimintakuluja. Meillä on myöskin ollut oma haasteensa viime vuonna, joka on johtunut sitten näistä tyhjennetyistä koulutiloista. Niitä on lämmitetty edelleen ja se kustannus siinä on ollut huomattavan suuri siihen nähden, että kun on tyhjistä tiloista kysymys. Jos kunnan riskejä ja tulevaisuuden näkökulmia yhdistää, niin nousee tuo kiinteistöjen korjausvelka niin kuin sellaiseksi isoksi asiaksi. Eli te tiedätte, että kunnan omistamat kiinteistöt ovat pääosin vanhoja ja selkeästi korjaustarpeessa. Korjaustarpeita on niin kunnanvirastossa, nuorisotiloissa, toimintapisteissä, ettei pelkästään sitten se kouluhanke. Ja yksi nykyisten tytäryhtiöiden toiminnan merkittävimmistä riskeistä liittyy vuokrahuoneistojen käyttöasteen alenemiseen. Ja sieltä myöskin on suora seuraus se, että tulot ovat vähentyneet ja edelleen heikentäneet niiden kiinteistöjen ylläpitomahdollisuuksia. Kuitenkin Pelkosenniemen vuokratalot Oy on laatinut tervehdyttämissuunnitelman, jota on jo aloitettu toteuttaa viime vuoden aikana. Vesiyhtiö Pyhä Luosto Vesi Oy:n omistajakunnat tosiaan ovat hakeneet määrätietoisesti ratkaisua yhtiön talouden tasapainottamiseen ja asia on edennyt viime kerran valtuuston kokouksen jälkeen toimeenpanoon.
se, että millä tavalla nyt sitten työllisyyden kehitys esimerkiksi vaikuttaa kunnan taloudelliseen tilanteeseen, niin sehän liittyy nimenomaan siihen, että sieltä saadaan sitten niitä verotuloja. Vaikka tiedetään toki, että asukkaat tarvitsevat palveluita, jotka taas aiheuttaa niitä kustannuksia. Mutta vain ne kasvavat verotulot voivat taata ne kuntien palveluiden tai toimivat kuntapalvelut. Ja tulevaisuuden kannalta olisikin olennaista, että kunnat voisivat suunnitella niin kuin vakaasti, määrätietoisesti toimintaansa, joka tarkoittaa myöskin valtion osalta sitä, että siellä jos tulee kunnille lisätehtäviä, niin täytyy 100% sitten rahoittaa ja pitää huolta sitten kuntien veropohjasta ja valtionosuuksista. Ja tähän liittyy se huomio siitä valtionosuusuudistuksen kaatumisesta, joka olisi ollut Pelkosenniemelle edullinen. Meidän kunnan työllisyys on kohentunut jonkin verran edellisen vuoteen verrattuna. Jos otetaan sama ajankohta vertailuvuonna 17 ja 18, niin meillä oli 5 henkilöä vähemmän työttömiä. Ja yhtenä merkittävänä tekijänä näen tässä tämän muutoksen tuulet työllisyyshankkeen, jolla on nimenomaan nyt käyty läpi niitä työttömiä henkilöitä ja heidän arvioitu heidän työllistymismahdollisuuksia sekä myöskin löydetty sitten tarvittaessa niin uusia työpaikkoja. Lopuksi tästä osuudesta halusin sanoa, että tämä kunnan elinvoimaisuuden kehittäminen on sellainen, millä niitä sitä tulopuolta vaan täytyy pystyä vaikuttamaan, ja sehän on kehittynyt erityisesti siellä Pyhän alueella, joka on viime vuosina, niin siellä on tapahtunut merkittäviä muutoksia, joista ei olekaan vähäisempänä nyt sitten viimeksi valtuuston kokouksessa vahvistettu Kanervikkokadun kaava, eli Pyhän vakituisen asumisen kaava, jonka kaavan valitusaika on nyt käynnissä. Tarkoituksemme on nimenomaan se, että mitä yritykset siellä panostuksia haluavat tehdä, me tuottaisimme niitä peruspalveluita, joita siellä niin kuin yritysten esimerkiksi henkilökunta edellyttää, kuin myöskin muullakin tavoin, ettei kunta olisi esteenä ja hidasteena sille hyvälle työlle, mitä Pyhällä tehdään. Kunnan henkilöstötilanteesta muutama sana. Meidän kunnan kivijalkana on osaava ja sitoutunut henkilökunta, jolle myöskin tämän puheenvuoron myötä haluan esittää nöyrimmät kiitokset uutterasta työstä. Niin kuin varmasti kaikki tietävät, kunnan organisaatio on kuitenkin kovin ohut ja muodostaa oman riskitekijänsä. Meillä on esimerkiksi haasteita sijaisuuksien järjestämisessä niin hallinnossa kuin sitten muissa palvelutehtävissä. Ja se johtaa siihen, että ajoittain ainakin osa henkilöstöstä joutuu toimimaan huomattavassa työpaineessa. Ja näkyy myöskin esimerkiksi sellaisena tekijänä, johon varmaan tuossa arviointikertomuksen palautteessa myöskin niin oli konkreettisia esimerkkejä, että johtajilla ja esimiehillä ei ole riittävästi aikaa toimintojen kehittämiseen. Eli pienessä kunnassa, kun henkilökunnan tehtävänkuvat ovat usein haasteellisen laajat, niin se edellyttää tietysti paljon isojen asioiden kokonaisuuksien osaamista, mutta myöskin panee toisinaan jaksamisen koetuksille. Delegointimahdollisuuksia ei juurikaan ole, ja se, että pienessä organisaatiossa jokainen työntekijä on kriittinen tekijä, on käsin kosketeltavaa usein myöskin tässä virastolla. Ja sen vuoksi niin se, että me onnistuisimme rekrytoinneissa, niin sillä on suuri merkitys myöskin sen suhteen, että aina kun tulee uusi ihminen, niin siellä se nykyinen henkilökunta joutuu käyttämään paljon työaikaansa henkilön perehdyttämiseen. Ja se on taas siitä normaalin arjen
kiireestä ja muusta sitten tuo lisäpainetta. Me olemme pyrkineet myöskin ottamaan henkilöstön palautetta sen suhteen huomioon, että meillä välttämättä henkilöstön tehtävät eivät jakaa, tai työkuorma ei jakanut tasaisesti. Ja näin ollen tehtäväkuvien uudistaminen on ajankohtaista ja on myöskin sit johtanut siihen, että meidän täytyy tässä syksyllä toteuttaa työhyvinvointikysely, josta saamme konkreettisemmin tietoa, että mikä se hyvinvoinnin tila niin isossa kuvassa on. Oman haasteensa on tuonut myöskin kunnanjohtajan vaihtuminen. Se on suunnilleen ollut, kuulkaa, ilmeisesti vuosi sitten, kun Severin Kangas on ollut täällä viimeksi töissä. Ja sen jälkeen tehtävää on hoidettu väliaikaisjärjestelyyn. Yhtäältä siellä oli viime syksynä sitten sen yhteisen kunnanjohtajan selvitys, mutta myöskin se, että on sitten ollut lyhytaikaisia väliaikaisia VT-kunnanjohtajia tässä matkassa. Osan jännitteestähän on toki tuonut se, että Arne Mäkelä, olette viime vuonna valinneet kunnanjohtajan virkaan ja hän oli tarkoitus aloittaa heinäkuussa. Näin ei kuitenkaan toteudu. Ja vielä viittaus tuohon, mitä aiemmin kerroin, eli hyvinvointi- ja sivistysjohtajan vaihtuminen kuin myöskin sosiaalijohtajan vaihtuminen on sellaisia tosiasioita, joka täytyy myöskin ensi syksyä ajatellen ottaa huomioon. Eli kuka tahansa täällä sitten kunnanjohtajana jatkaakin, niin hän tulee toimimaan näiden henkilöiden esimiehenä ja hänen täytyy myöskin kyetä tukemaan näitä uusia henkilöitä tähän tehtävään perehtymisessä. Myös johtajat tarvitsevat esimiehen, kollegojen ja työyhteisön tuen. Henkilöstön lukumäärästä sen verran, että siellä on nyt myöskin ehkä aiempaa laajempi taulukko siellä tilinpäätöksessä henkilöstön lukumäärästä vuodesta ja se on henkilöstön lukumäärä tiettynä päivänä eli vuoden viimeisenä päivänä. Ja siellä on jonkin verran vaihtelua nyt vuodesta 16, 17, 18, jossa yhteensä niin kuin henkilöstön määrä on vaihdellut sen 80-90. Ja siellä jonkin verran varmasti niin kuin se, että miten paljon siellä on ollut sijaisia, miten palkkatukityöllistettyjä ja muita, niin on vaikuttanut siihen, että yhden päivän tilanne ei kerro sitä koko miehitystä. Me pyrimme tätä henkilöstösuunnittelua tukemaan myöskin jatkossa aiempaa paremmin, että saisimme kerrottua tämän luvun teille, että paljonko se on henkilötyövuosina, kun täällä Pelkosenniemen kunnassa on väkeä meidän palveluksessa. Sisäisen valvonnan ja riskienhallinnan kehittäminen saattaa kuulostaa aiheelta, että voi ei, koska me ei enää jakseta kuulla, mutta sanoisin, että kyllä siitä täytyy kuulla. Nyt nimittäin sisäinen valvonnan selonteko on yksi keskeinen osa myöskin tilinpäätöstä ja toteaisin siitä, että sitä on tässä lyhyenä keväänä, jonka on täällä ollut, niin pyritty tämän tilinpäätöksen laatimisen yhteydessä pikkusen kehittämään. Ja se tarkoittaa sitä, että siihen kunnan tilinpäätösasiakirjaan on pyritty saamaan läpinäkyvyyttä, enemmän läpinäkyvyyttä kunnan toimintaan. Sillä tavalla, että se tilinpäätösasiakirja niin kuin vastaisi entistä paremmin kirjanpitolautakunnan kuntajaoston vuonna 2017 antamaa ohjetta, kuin myöskin sitten kunnan ihan omaa laskentatunnisten rakennetta, joka on semmoinen selkäranka koko kunnan toiminnan ja talouden suunnittelussa. Ihan niin paljon kuin olisi ollut toivottavaa, emme tässä selkeyttämisessä vielä ole onnistuneet siitä syystä, että sehän on nyt nimenomaan vuonna syksyllä 17 laadittu tämä vuoden 18 talousarvio, johon tämä tilinpäätös nyt antaa niin kuin kertomusmuodossa vastauksensa sen toteutumisesta. Mutta ehkä se kuitenkin huomionarvosta, te löydätte nyt
sieltä tilinpäätöksestä kunkin vastuualueen kohdalla sen sitovuustason, että mihin asti se, onko se lautakuntaan asti sitova, ja että kuka on tilivelvollinen kussakin vastuualueella. Ja se kertoo nyt myöskin, jolloin me olemme merkineet sinne niitä ajanjaksoja, jolloin aina kukakin henkilö on ollut ihan omalla nimellään niin kuin vastuussa siitä kyseisestä osiosta. Ja siellä myöskin esimerkiksi hyvinvointilautakunnan alaisessa toiminnassa näkyy paljon henkilövaihdoksia. Mutta se, että me olisimme ihan oikeasti tietoisia, että mitä tämä tilivelvollisuus tarkoittaa, niin haluaisin ensinnäkin kiinnittää huomiota siihen, että seuraavien toimielinten jäsenet ovat tilivelvollisia. Eli jäsenet, ei se elin. Ja ne ovat lautakunnan jäsenet, keskusvaalilautakunnan jäsenet, hyvinvointilautakunnan jäsenet ja teknisen lautakunnan jäsenet. Ja se, että millä tavalla esimerkiksi nyt sitten lautakunnissa on näitä tilinpäätöksiä käsitelty, niin toivoisin, että se ote siellä vahvistuu, että henkilöt tietävät paremmin vastuunsa. Tilivelvollisia viranhaltijoita ovat seuraavat: kunnanjohtaja, hallintojohtaja, tekninen johtaja, sosiaalijohtaja, hyvinvointi- ja sivistysjohtaja, rehtori, päiväkodin johtaja ja palvelukodin johtaja. Näiden osalta ei ole tapahtunut mitään siis niin kuin vastuun laajenemista eikä lisääntymistä, vaan nyt ne on merkitty siihen tilinpäätösasiakirjaan niin, että sekä asianomaiset itse että myöskin esimerkiksi lautakunnan tilivelvolliset sen asian tiedostavat. Ja nyt se, että meillä on tässä kokouksessa tilinpäätöksen käsittelyn yhteydessä yhtenä kohtana vastuuvapauden myöntäminen, niin täytyyhän meidän tietää ja ymmärtää, kenelle me se myönnetään. Tuosta sisäisestä valvonnosta ja riskienhallinnasta me keskustelimme siitä tosiaan myöskin tarkastuslautakunnan kanssa, oli siellä kuultavana, ja se, että meillä kaikilla olisi mahdollisimman yhtenäinen käsitys esimerkiksi siitä, että mitä tämä sisäinen valvonta oikein tarkoittaa, niin se on jo varmasti semmoinen lähtökohta, mistä täytyisi varmistua, jotta voidaan sitten saada läpi menemään se, että minkälaisia tehtäviä se sisäinen valvonnan hoitaminen eri roolien näkökulmasta sitten edellyttää. Ja suuntaus on nimenomaan siihen, että tämä sisäinen valvonta, jotta se ei olisi erillinen osa jotakin kunnan toimintaa, vaan että se on nimenomaan selkeä osa johtamis- ja päätöksentekokulttuuria, niin se on se iso tavoite. Ja tämä riskienhallintahan on vielä sitten semmoinen olio myöskin, että silloin kun sillä tarkoitetaan niin kuin enemmän juuri siihen, että kunnassa esimerkiksi valtuusto on asettanut tiettyjä tavoitteita, ja jos niihin tavoitteisiin ei päästä, niin on ollut tiettyjä riskejä, jotka ovat johtaneet siihen, ja se, että meidän täytyisi kyetä niitä riskejä poistamaan osana arjen työtä. Sopiko, että nyt juoksutan vielä sitten tämän tuloslaskelman teille, joka kuvaa sen semmoisen keskeisen osan nyt tätä kunnan taloutta. Viime vuoden lopulla, kun jännitettiin sitä, että mitenköhän tämä vuosi 18 menee, niin se ennakoitiin nyt sitten tulevan 200 000 alijäämiseksi. Mutta ilokseni voin todeta, että se oli 91 000 positiivinen. Ja se, että mistä tämmöinen 300 000 euron heitto, niin sehän, kun sitä tarkemmin ollaan tutkittu, niin ollaan huomattu, että siellä on ollut muutoksia sekä tuloissa että menoissa. Joista toimintatulot ovat pienentyneet, siellä toimintatuotot toteutuivat kuitenkin sitten lähes 130 000 euroa suurempina talousarvioon nähden.
Ja tässä esimerkkinä se, että meillä on paljon hankerahoitusta ja näiden hankkeiden tuloja ei ole juurikaan aina merkittynä niin kuin talousarvioon. Ja se on semmoinen toimintatapa, joka on ollut on ihan mahdollista, mutta jos ajatellaan, että meillä on tiettyjä tavoitteita asetetaan tulojen saamiseksi, niin ei pitäisi ollenkaan mahdollisena tai mahdottomana sitä, että myöskin toimintatulot hankkeen osalta niin kirjattaisiin talousarvioon. Ja tämähän on nyt jo koskee sitten ensi vuoden talousarviosuunnittelua ja siitä voimme sitten johtoryhmässä keskustella sen tarkoituksenmukaisuudesta. Olemme tehneet nyt myöskin Eevan ja Riitan kanssa niin yhdessä vähän koontia siitä, että miten talous on kehittynyt. Ja nyt ehkä ensimmäistä kertaa siellä tilinpäätösasiakirjassa on tämmöiset graafit, jotka kuvaa sitten kehitystä noin 10 vuoden ajalta. Ja nähdään se, että sieltä vuodelta 2017 on tultu alaspäin vuoteen 2018, eli toimintatuotot ovat pienentyneet. Toimintakulut olivat yhteensä lähes 10 miljoonaa, joka oli parisen prosenttia enemmän kuin edellisvuonna. Toimintakulut alittuivat lähes 300 000. 300 000 tuossa 10 miljoonasta, niin eihän se ole kuin vajaa 3%. Mutta se on sillä tavalla tietysti merkittävä osa, että kertooko tämä siitä, että meillä on ylibudjetoitu joitakin asioita? Vai kertooko tämä siitä, että me olemme eläneet säästeliäästi? Se varmasti riippuu vähän kohteesta. Mutta esimerkiksi tuo, että palkat ja palkkiot alitti noin 100 000 eurolla, niin merkkaa sitä, että meillä on ollut budjettiin varattu, voisi sanoa, että 2-3 henkilön palkan verran enemmän kuin mitä on sitten palkkamäärärahoja käytetty, ja se herättää minulla sen kysymyksen siitä, että mitenköhän se henkilöstösuunnittelu, millaisiin tietoihin se on pohjautunut. Ja suurin menoerä, palveluiden ostot, tässä on esimerkiksi erikoissairaanhoito ja Pelsavun palveluiden osto, niin se sen sijaan toteutui suunnitellusti. Ja tämähän on helposti se kohta, varsinkin erikoissairaanhoito, että siihen on aina helppo vedota ja sanoa, että kun se aina ylittyy, niin siksi meillä ylittyy. Mutta näin ei nyt sitten, tätä selitystä emme voi käyttää täällä. Ja toimintakulujen osalta niin edellisenä neljänä vuonna näkyy sitä, että se, että toimintakulut ovat taas sitten kasvavalla niin kuin linjalla. Ja palveluiden ostot, joka oli se merkittävin osa sieltä toimintakuluista, niin siellähän nyt se sama kehitys edelliseltä neljältä vuodelta näkyy. Toimintakatehan on nyt sitten se erotus, kun noista toimintatuloista vähennetään toimintakulut ja sen osalta, niin kun siellä oli sekä muutoksia tuloissa että menoissa, niin todettakoon, että toimintakate, joka on siis lähtökohtaisestikin jo negatiivinen luku, niin se toteutui parempana kuin talousarvioon suunniteltiin. Mutta toimintakatehan on juuri se luku, joka kertoo siitä, että kuinka paljon meidän pitäisi sitten saada niitä valtionosuuksia ja verotuloja, jotta millään voisimme saada sitten sitä taloutta positiivisena säilymään. Ja verotulojen osalta todetaankin se, että se toteutui lähes suunnitellusti. Kiinteistöverojen osuus siellä on ihan selvästi kasvanut, joitakin vaihteluja kuitenkin. Eli verotulojen kehitys näkyy tuossa. Eli samanaikaisesti kun meillä toimintakulut ovat kasvaneet, niin ei ihan samassa suhteessa ole verotulot lisääntyneet. Tuossa on vielä lyhyt yhteenveto tulokiinteistö- ja yhteisöverojen osalta, jossa tuloveroja kertyi noin 2,7 miljoonaa, joka on kuitenkin siis
lähes 7% vähemmän kuin edellisvuotena. Ja kunnan tuloveroprosentti tuossa muistin virkistykseksi on jo 22,25, joka tarkoittaa sitä, että kun kuntien keskiarvo on alle 20, niin Pelkosenniemellä ollaan jo aika korkealla veroasteella, ja se tarkoittaa sitä, että pelivaraa tulojen lisäämiseksi ei ole aika kovin helposti saatavalla tuota veroprosentin kautta. Puheenjohtaja, tuolla nyt on sekä Minerva että Pekka pyytänyt puheenvuoroja. Jokohan he kyllästyy tähän puheeseen? Ilmeisesti, mutta jos haluat, sinulla ei ole kovin pitkästi, niin voit jatkaa varmaan vielä. Se ei nyt aivan tule palavaa. No, jos... Mikrofoni. Joo, oli ihan kaksi. Tuloveron osalta, niin mikä se kikyn merkitys on tuloveron kertymässä? Kun palkkoja maksettiin vähemmän kuin kuntatasolla, niin myös tuloveron kertymään. Sitä tarkkaa lukua mulla ei ole tiedossa. On Minervan pyytänyt kanssa. No, haluatko Minerva tässä kohti kysyä? Ole hyvä. Kiitos, ja voin vielä jatkaa tuohon Minervan kommenttiin, eli meilläkin kunnanjohtajan palkkarahoja oli arvioitu enemmän viime vuodelle kuin sitten toteutuvat, ja lisäksi myös henkilöstöä, jolla oli näitä lisiä, eli syrjäseutulisiä, niin jäi sitten pois, ja sitä myötä sitten palkkakulut oli pienemmät. Kiitos näistä kommentoista. Kiinteistöveron osalta tosiaan on nähtävillä, että sitä on kertynyt 250 000 enemmän kuin edellisvuonna, ja yhteisövero vastaavasti on pienentynyt. Tuossa olikin se veroprosentin korotusasia vielä tarkemmin, eli nyt sitten näitä veronkorotuksia on tehty ymmärtääkseni vuodelle 2018, mikä on osaltaan vaikuttanut siihen, että kunnan talous on kehittynyt vuoden 2018 aikana tähän suuntaan. Valtionosuuksista todettakoon, että ne, mitä käyttötalouteen kohdistuu, niin ne toteutuu talousarviossa suunnitellusti. Valtionosuuksien osalta on kuitenkin tuommoinen pienempi, vähän alenneva trendi, ja mikä nyt sitten nimenomaan sen valtionosuusuudistuksen kautta olisi ollut toivottavaa, että olisi korjaantunut. No, edellä esitetyt poikkeamat tuloissa ja menossa johti siihen, että vuosikate oli kuitenkin 226 000 euroa suunniteltua parempi, ja niillä meillä oli mahdollisuus noilla vuosikatteilla sitten hoitaa ne poistot 254 000, ja ne toteutui jonkin verran sitten talousarviossa suunniteltua pienempinä viime vuosina tehdyistä niin kuin alaskirjauksista johtuen. Eli se poistopohja on siellä pienentynyt, muuten suunnitelman mukaiset poistot toteutui kyllä. Vuosikate, se on semmoinen heilahteleva, ja tämä on nimenomaan nyt sellainen pylväs, joka täytyy olla ehdottomasti siellä ylöspäin, ja kertoo siitä, että miten meillä on mahdollisuus sitten niitä investointeja hoitaa. Suunnitelman mukaiset poistot näkyy, että siellä on taas niin kuin laskeva trendi, eli poistojen määrä on vähentynyt viime vuosina. Ja tilikauden tuloksesta totesin jo, että se on 91 000 euroa positiivinen, ja taseessa on kertynyttä ylijäämää noin 2,5 miljoonaa euroa. Ja sama vielä sitten
kuvana. Asukasmäärähän on nyt semmoinen keskeinen asia, joka vaikuttaa sitten meidän tuloihin ja menoihin. Siellä on ollut nyt 4 henkilön verran vähenemään sitten edellisvuodesta. Ja jos asukasmäärällä sitten jaetaan näitä edellisiä tunnuslukuja, kuten se ylijäämä, niin saadaan sellainen vertailukelpoinen luku muihin kuntiin nähden. Ja tämä osoittaa sitä, että meillä on ylijäämää noin 2500 euroa jokaista pelkosenniemeläistä kohti. Ja sen voi jokainen tietysti omassa taloudessaan miettiä, että onko se paljon vai vähän jemmassa olevaa rahaa. Mutta sinänsä ihan merkittävä, että se on ylipäänsä positiivinen. Ja vuosikatteen osalta niin se vertailuluku on sitten noin vajaa 400 euroa per asukas. Tämmöisen puheenvuoron tässä vaiheessa, ja jos sopii, niin toimialajohtajat kertoisivat vielä sitten tilinpäätöksestä omalta osuudeltaan. Kyllä. Sen verran voisin kysyä itse tuossa, ihan kun siinä alussa esittelit, siinä oli näitä tulevien vuosien, niin se oli ilmeisesti sitä vanhaa meidän talousarviolukuja, koska ne oli vähän erilaisia, mitä meidän siinä talousseminaarissa oli, vai käsitinkö oikein? No kyllä ne samoja lukuja pitäisi olla, jos puhutaan niin kuin samasta sarakkeesta. Mutta talousseminaarissahan me käsittelimme pääpiirteittäin sekä tämän tilinpäätöksen, että myöskin niin kuin pohdimme jo sitä, että miten se talous kehittyisi sitten niin kuin esimerkiksi ensi vuonna. Ja siltä osin sinne tietysti tulee esimerkiksi erilaiset valtionosuudet ja verotulot. Siellä myöskin tietyillä olettamilla tehtiin laskentaa sitten noista toimintakulujen ja tuottojen kehityksestä. Haluatteko tässä vaiheessa vaikka kysyä Päiviltä jotakin ennen kuin toimialaan johtaja? Tero, haluaa olla hyvä. Kysymys vaan tuohon ehkä sanamuoto vielä tuossa esittelytekstissä. Täällä on kohdallinen vielä uudestaan takaisin. Verotuloja kerätiin vuonna 2018 noin 5,2 miljoonaa. Tämä on nyt erittäin hyvä palaute ja mielellään sen tarkistamme vaikka tämän kokouksen aikanakin. Näin juuri se sitten on. Siinä voi hyvinkin olla, että se suurempi pitäisi olla pienempi. Annika Kostamo. Joo, tässä on hyvä vielä nämä toimialakohtaiset esittelyt, mutta näitä sosiaalitoimesta on kysymys. Kuitenkin on nyt, että hallituksen kokouksessa nousi esille tämä määräaikaisten määrä täällä sosiaalitoimessa aikaisempina vuosina tai edellisenä vuosina 7.0 ja vuonna 18.13. Niin onko tätä saanut selvitetty, että mistä tämä suuri määräaikaisuuksien määrä on? Tässä on yhteenvetotaulukko siitä ja siellä tilinpäätöksessä niin löytyy sitten ihan tarkkaa se, että millä tavalla se jakaantuu sitten eri vastuualueille ja jos katsotaan sivulta 15, niin tosiaan määräaikaisten määrä on selvästi semmoinen, joka jossa on muutos edellisvuoteen nähden. Eli se, että miksi vuonna 17 on ollut 0 määräaikaista tuona tiettynä päivänä, niin sitä en osaa sanoa. Ja se, että kuitenkin
sijaisuuksia ja määräaikaisuuksia on ollut 13, niin se on varmasti se tilanne, joka on, on ollut sitten tota, se, johon on, on, joka on tarvittu, se henkilö, henkilömäärä. Palvelukoti on varmasti yksi niistä kunnan toiminnoista, jossa, jossa sijaisia on, on eniten. Haluatko Minerva käyttää puheenvuoroa? Joo, puheenjohtaja. Täydentäisin sillä mielellä meidän sosiaalijohtajan kokemuksella, mikä itsellä on, niin tota, myös nämä kuntouttavan määräiset työsopimukset nostaa sitä lukumäärää. Eli, eli tuolla työpajatoiminnan puolella tehdään, tehdään vuoden aikana useita lyhyitä määräyksiä. Kiitos. No niin, jos tehtäisiin nyt sillä, että toimialajohtajat alkaa esittelemään ja voi aina hetken keskustella sen jälkeen sitten myöskin, että haluaako Riitta aloittaa yleishallinnon osalta? Kiitos. Eli yleishallinnon osalta ja se alkaa sivulta 39. Laitan tuon kiinni eka tähän koneeseen. Näin, eli yleishallinto ja tilivelvollisena siellä allekirjoittanut. Toiminta-ajatus on kirjattu siihen ensimmäisenä, eli yleishallinto sisältyy yleisjohdon, eli kunnanvaltuuston ja hallituksen työskentely sekä hallintohenkilöstö- ja talouspalveluiden järjestäminen ja tuottaminen koko kunnalle. Hallinto, henkilöstö ja talouspalvelut tukevat kunnan päätöksentekoa ja johtamista tuottamalla hallinnointia, taloudenhoitoa ja suunnittelua tukevaa materiaalia johdon ja toimielinten käyttöön. Ja sitten on vielä eritelty tarkemmin, että yleishallintoon sisältyy myös niin sanottu muu yleishallinto, mikä on kunnan jäsenmaksuille ja avustuksille varatut määrärahat. Sitten on verohallinnolle verojen keräämistä maksettavat korvaukset, suhdetoiminta, nuorten kesätyöllistäminen, löytöeläinten talteenotto ja asiointipiste tässä kunnan toimistolla. Ja lisäksi yleishallintoon kuuluu Itä-Lapin Energian hallinnoima omistajakunnille tuleva ja omistajakuntien myymä Kemijoki-osuus. Ja tuota, tässä on tavoitteet, mitkä on talousarviossa laadittu. Ja sitten toteuma, että miten ne tavoitteet on toteutuneet. Ja valtuustotason tavoite on aina siinä hieman tummemmalla. Niitä on ykkösestä tuota neloseen. Ja sitten on lautakuntatason tavoitteet, sitten ne muut laatikot aina siinä alla. Ja yleishallinnossa tässä on pari kolme sivua näitä tavoitteita, mutta jos nyt ihan nopeasti vaikka käyn läpi sillä tavalla, että niin kuin valtuuston tavoitteet on ykkösenä laadukkaan päätöksenteon edellytysten luominen. Ja mittareiksi on määritelty silloin tuolle talousarviovuodelle niin valitukset ja pykälien määrät. Ja ei valituksia ja pykälämäärät lueteltuina valtuustossa 93 ja hallituksessa 288. Onko Pekalla pieni kommentti varmaan? Kysymys tuosta mittareista, että niin kuinka pykälät tuota, lasketaan, että lasketaanko ihan pykälät vai, vai asiapykälät? Jos pitäisi tilastoja, ne asiapykälät, jotka ovat niin toimielimistä riippumatta, niin kokouksen avauksessa ja kokouksen lopuksi todennäköisesti tarjottu valintoja muuta tällaista sinänsä tarpeellista byrokratiaa, jota nähdään. Joo, kyllä. Tämähän voidaan sitten, kun ensi vuoden talousarviota tehdään, niin valtuustohan voi päättää, että jätetään ne tavallaan semmoiset niin kuin peruspykälät pois ja ne asiapykälät on sitten vaan mittareina. Sitten siinä on niillä muita laatikoita, on ne lautakuntatasojen tavoitteet.
oikeastaan voisin siitä tehdä, niin että jos jollakin on kysyttävää, niin sitten voisin siihen kommentoida enemmän, että siinä on aika paljon niitä tavoitteita. Vai haluatteko ottaa jokaisen tavoitteen avaan? Tuskinpa se on tarpeellista, en usko. No sitten kakkostavoite on lisätään kunnan asukkaiden tietämystä kunnan ja kunnan toimintaan liittyvistä ajankohtaisista asioista tehokkaan tiedottamisen avulla. Mittareiksi on määritelty kunnan nettisivujen kävijämäärät ja tilaston mukaan, kun on sieltä nettisivuilta otettu, niin 2500 käyntiä per kuukausi. Tuohan on tosi korkea minun mielestä. No sitten aika per kävijä siellä kunnan nettisivulla, niin tuloksena on keskimäärin alle 2 minuuttia, aika lyhyt aika kuitenkin. Sitten on nämä kuntatiedotteet, ja niitä viime vuonna julkaistiin, voin sanoa, että vain 5 kappaletta. Että tässä on nyt sitten tänä vuonna parannettu tätä tilannetta, että on tullut jo 6 kappaletta tähän mennessä, mutta viime vuonna vain 5. Sitten kuntalaisille järjestettyjen tilaisuuksien kappalemäärät, niin 5 tilaisuutta, ja nämä on nimenomaan näitä tämmöisiä esimerkiksi osallistava talousarvio ja tämmöiset niin kuin nimenomaan tähän kunnan yleishallintoon liittyviä tilaisuuksia. Ja sitten kävijämääriä, niin yhteensä 60. Sitten siinä on taas niitä lautakuntatason tavoitteita. Vähän niin kuin tarkemmin. Sitten kolmantena on hallinto- ja talouspalvelut tuottaa hallintokunnille ajantasta ja luotettavaa taustatietoa hallinnoinnin ja taloudenhoidon tueksi ja hoitaa kunnan taloutta tehokkaasti ja taloudellisesti sekä hoitaa asiointipistettä. Mittareina asiointikäynnit, 493 käyntiä viime vuonna. Joitakin päiviä on, että ei ole yhtään käyntiä, mutta joinakin päivinä on sitten enemmän käyntiä. Ja nehän laskutetaan 2 kertaa vuodessa aina, otetaan ne kävijämäärät kesällä ja sitten heinäkuussa ja tammikuussa. Ja sitten nelosena lisätään henkilöstön työssä jaksamista ja työssä viihtymistä. Mittarina on työyhteisöindeksi. Tätä ei viime vuonna valitettavasti päästy mittaamaan. Sairauspoissaolot määrällinen 1964 poissaoloa yhteensä. Ja koulutuksiin osallistumisen seuranta on 40. Tässä lyhykäisyydessään tämä yleishallinto. Halutaanko tästä käyttää puheenvuoroja? Hyvinvointilautakunta, alaiset asiat voisi olla seuraava. Voisitko sinä tulla tänne eteen vai haluatko sieltä esittää? Ole hyvä, tule tänne. Ota mikki.
kiitetään meidän toimintoja ja kiitetään ne, nämä hakkeet on arkipäivänä ja rahoitusinstrumentteja on monia, sanottu työaikaa, mutta se tuo myös niitä tuloksia ja toimintaedellytyksiä sen keskustelua. Sitten jos mennään tuonne opetuskasvatuspalveluun, niin vaikka siitä varhaiskasvatuksen ja perusopetuksen, niin tosiaan meillä on ollut kolme tilivettä tästä viimeisestä. Eli murrosta on ollut siltäkin osin ja murros jatkuu. Eli uutena on tämä hyvinvointi- ja sivistysjohtaja yhteistyötä Savukosken kunnan kanssa 50% työajalla. Ja tietysti uutta oli myös tuo metsätupakokeilu, eli Pyhäjärven tuottaminen varhaiskasvatuskokeilun toinen osa, jos näin voi sanoa, eli käynnistettiin varhaiskasvatustoimintoja Pyhän alueelle nimenomaan, että saataisiin mallinnettua sitä, että minkälaisella ajatuksella ja pitkän tähtäimen suunnitelmalla me näitä palveluita jatkossa halutaan kehittää. Ja perusopetuksen osalta meillä on myös painoksia henkilöstössä, joka näkyy myönteisenä kehityksenä tuolla kouluympäristössä. Eli meillä on siellä uusi rehtori aloittanut viime syksynä ja vie kyllä laivaa hyvin oikeaan suuntaan. Sinne suuntaan halutaan tehdä. Ja mikä tärkeintä, meillä on ylipäätään opetuspuolella edestäjä ammattitaitoinen henkilöä. Edelleen nämä perusopetusta tietysti haastaa tämä väestötilasto oleskelu ja otetaan kyllä kuumeisesti sitä uusia tiloja ja päätöksiä tässä asiassa. Me ollaan kuitenkin todella hyvin pystytty toteuttamaan opetussuunnitelman mukaista toimintaa. Suurin haaste on ehkä liikunnan toteuttaminen, joka on sitten erilaisia ratkaisuja, kun on tuossa kemiallinen liikuntahalli ja hyödyntämällä tekemään. Lisäksi ollaan haluttu tosiaan oppilaiden vaikutusmahdollisuuksia lisätä muun muassa nuorisovaltuustotoiminnan kautta ja muun muassa osallistamalla muun muassa tämän viihtyvyysrahan käyttökohteiden valintaa ja suunnittelua siltä osalta. Pekka Löyvän, ole hyvä. Mutta olen aloittanut virasta 1.6. alkaen ja nyt täytyy kyllä sanoa, että olen ihan muistettu, miten tämä meni nostaako meidän hallinteko. Mutta Mirjalla on pelannut kuitenkin jatkoa rehtorin aloitteita. Joo, kyllä Mirja Lampela heinäkuussa oli tuolla koululla töissä. Niin puheenjohtaja, se on ihan oikein hyvä, että tähän asiaan nyt kiinnitetään huomiota ja jotta asia olisi selkeä, niin siellä on vain yksi tilivelvollisuus aina kulloinkin yhdellä henkilöllä. Ja se, että miten paljon nyt tähän esimerkiksi vaikuttaa se, että se tehtävänkuva on muuttunut, että on ollut sekä se rehtori, sivistystoimenjohtaja, että hyvinvointi- ja sivistysjohtaja, niin
voiko se olla vaikuttamassa tähän, että niin todettiin, että hän työskenteli koululla heinäkuussa, mm-hmm. niin silloin hän on ollut rehtorin tehtävässä. Ei ollut ilmeisesti kysyttävää Minervalta tästä sivis- tai hyvinvointipuolen tilinpäätösosiosta. Ellei ole enempää, niin kiitämme. Kiitämme sinua. Seuraavaksi teknisen puolen. Panu, olepa hyvä. Yhdyskuntapalvelut, eli tämä on tätä kunnan lakisääteistä toimintaa. Siinä meni netto, ihan muutama sata sekuntia, miten se netto on. Talousarvioon verrattuna, eli vaikka meillä toimintatuotot oli alemmat kuin talousarviossa, niin toimintakulut sopeutettiin sitten tuloihin. Merkittävimpiä poikkeamisia siellä on maankäyttösopimustuloja, oli tiliöity 30 000, niitä ei toteutunut. Sitten nämä henkilöstökulut aleni sen 18 000. Niin tässä oikeastaan se selittävä tekijä suurimmalta osalta. Rahoituskuluja jäi myös tulematta. Siinä vaikka merkittävämpänä, niin tämä kanelikokeilun
sitten näistä kaavoista, niin kun kerroin, että on Kanerkkikadu hyväksyttiin se, että viime vuodelle Pyhätunturilla käynnistettiin asemakaavan muutos Pärjärinkien alueella Pyhätunturin toimesta. Sitten on kaksi pienempää kaavaa menossa, eli tämä Kortelammen Itsaalan tien Soutajankorven kaava on edelleen menossa. Ja tämä Soutajan ranna-alueen kaava hyväksyttiin tässä vasta viikkoina. Sitten ehkä tuosta maapolitiikasta, niin koska se on tämän vuoden asia, niin maapoliittinen työryhmä tuli kaksi kertaa ja siellä käynnistettiin tämä maapoliittinen vaatimus. Sitten on tätä yleisten alueiden, tämä on aika lailla, tämä on muuttunut tämä rakenne. Meillä oli joku vuosi sitten aikaisemmin samaan tyyliin, että täällä oli näitä eritelty nämä puistot ja yleiset alueet ja liikunta-alueet. Ja sitten tuli muutos, että ne pitää poistaa ja yksinkertaistaa tätä, ja nyt me palaamme tähän vanhaan järjestelmään. Ihan hyvä näin. Kiinteistöpalvelut olivat nettokustannuksiltaan kustannusvastaavia, mistä kertoo varmaan tuo toimintakate, eli se oli 22 000 miinuksella talousarviossa ja myöskin hyvää. Mehän lasketaan kiinteistöjen ylläpidosta, vuorosta, sen mitä niitä käytännössä menee, eli kustannuspaikat netottaa. Ja miksi se jää miinukselle, niin se teknisellähän on kiinteistöjä, josta se huolehtii itse. Ja muun muassa tuo yläkoulun ylläpidosta, niin noin 40% tulee teknisellä. Sitten meillä on ollut näitä putkivuotoja, niin niistä on saatu myös tuloja, eli se näkyy lisääntyneitä toimintatuottoina, mutta myös kuluina, eli kun on tehty niitä korjauksia, niin näkyy siinä kulupuolella, mutta sitten vakuutuskorvauksia on saatu. Nämähän ei vanhassa rakennuksessa ole täysmääräisiä, että se tulee näitä ikävää. Sitten muu henkilöluontoinen toiminta, niin täällä on tämä kuljetuskeittiö. Suurimpana muuten täällä on sitten maanmyynnistä vuokratilo. Täällä on sitten tälle Turkin yritykselle myyty tämä maa-alue. Investoinnista haluaisin sanoa, mennään sinne sivulle 98, Sakko Rissasen. No, kun ei se oikein, se ei aukase tätä, mä oon tässä yrittänyt aikani. Joo, katoin tuon teknisen lautakunnan, mikä on käsitelty itseäni niin olevan siellä kokouksessa. Eikä ole ollut kunnanhallituksessa, mutta on käsitelty, mutta tuota, semmoinen huomio, että siellä 98 sivulta puuttuu tekstimuodossa kiinteistöoluperusimme liikekeskus, jonka investointi menossa oli 27 000 ja ne olivat talousarvion mukaiset. Eli jos on täällä laskelmassa, niin täytyy myös olla täällä tekstiosuudessa. Sitten toinen, niin moottorikelkkareitteet on löytynyt siellä varattu 15 000 ja toteuma viimeinen lause, niin 27 000. Kahdeksan ei pidä paikkaansa, vaan 13 603. Eli tähän on laitettu se latu- ja telekkareiden yhteiskunta aiemmassa. Eli ei ole kyse taas ylitetty, vaan se on laitettu kiinnimmilleen yhteiskunta. Tuommoiset puutteet siellä on. Sitten tuota muuttaisin tässä uuden koulun rakennuttamiseen varattiin 33 000 täytettävän laivaa. Vanhaa tekstiä jäänyt. Ja sitten vielä tämä kunnanviraston, niin jos näin lukujen mukaan pitää paikkansa, niin rahaa varattiin 55 000. Käytettiin 57, eli siellä on vanha tekstiä. Tämä on varmaan sitten katsoa lautakunnan esityslistaa ja käsittelyä, niin sitä on muutettu tätä tilikirjaa sen jälkeen. Se on jäänyt sitten, tai esittelijä ei ole. Muuten mulle ei tässä aika lailla ole mennyt sen mitään, mitä on. Oliko valtuutetulla
jotain tai kommentoitavaa? Eipä näytä olevan, niin kiitän Panua tästä esityksestä. Eli meillähän on täällä kunnanhallituksen esitys sitten lopussa. Oliko tässä vielä Annika Kustamolle hyvä? Tuleeko elinkeinopuolen esittely vielä ja sosiaalipuolen vai? Puheenjohtaja, ihan muutamalla sanalla niistä voin sanoa. Sosiaalipalveluiden osaltahan niin kuin tietänette, että on sosiaalijohtaja jättänyt tehtävänsä tässä keväällä ja eli Susanna Takala ei ole enää tekemässä teille tässä kokouksessa selvitystä siitä, että miten se vuosi 18 meni. Mutta tässä meidän sosiaalipalvelut, niin se sisältää 5 eri palvelukokonaisuutta. Ensinnäkin hallinnon palvelut, johon sisältyy sosiaalijohtajan hallinto- ja kehittämisosuus sekä sosiaalipalvelusihteerin työ. Sitten on perheiden palvelut, johon kuuluu koko joukko erilaista yleistä sosiaalityötä, perhetyötä, lapsiperhetyötä, lastenvalvojen palveluita ja niin edespäin. Sitten on ikääntyneiden palvelut, joihin sisältyy kotihoito ja tukipalvelut, ikääntyneiden omaishoidon tuki sekä tehostettu palveluasuminen Onnelassa. Ja vammaispalvelut, johon sisältyy sitten vammaispalvelulain ja kehitysvammapalvelulain mukaiset laitosasumisen ja työllistämisen palvelut, kuin myös sitten erilaiset tukimuodot. Ja sitten viidentenä kohtana on päihdehuolto- ja raittiustyö. Ja tämä kokonaisuudessaan talousarviossa ollut niin kuin kuluina 2,467,000 ja mielestäni tilinpäätös osoittaa hyvinkin, että on pysytty talousarviossa. Valtuustotason tavoitteita tässä sosiaalipalveluille on ollut se, että kehitetään kunnan palvelurakennetta vastaamaan lakimuutoksia ja myöskin valtionhallinnon kehittämislinjauksia kunnan ja palveluiden tarvitsijoiden edun mukaisesti. Ja valmistaudutaan sitten tähän sote-järjestämislain ja maakuntalain muutoksiin hyvissä ajoin. Ja siltä osin toteuma on kuvattu tässä niin, että kunnan palvelurakenne on sosiaalipalvelujen osalta pysynyt samanlaisena kuin vuonna 2017. Kunnan sosiaalitoimi oli mukana vuonna 2018 selvityksessä, jossa selvitettiin tosiaan Itä-Lapin kuntien sosiaalitoimen järjestämisvastuun siirtämisestä LKS:lle. Ja toisena tavoitteena on, että tuotetaan laadukkaat peruspalvelut asiakaslähtöisesti ja tehokkaasti tiiviissä yhteistyössä eri osastojen ja kuntayhtymän palveluiden kanssa ja kuntalaisia tuetaan kaikissa elämänvaiheissa, lapset, nuoret, perheet, työikäiset ja vanhukset kuntastrategian mukaisesti. Ja toteuma on kirjattu niin, että peruspalvelut on tuotettu nykyisellä henkilöstöllä tiiviissä yhteistyössä eri osastojen sekä kuntayhtymien kanssa. Palvelukoti Onnelan henkilöstö lisääntyi yhden lähihoitajan toimella ja perhetyöntekijän työpanos on vähentynyt kokoaikaisesta työntekijästä 80% joulukuun alusta 2018 alkaen. Jos puheenjohtaja tämä sopii, nyt riittää tästä teknisestä, tai kun tästä sosiaalipalveluista, niin sanon sitten muutaman sanan tästä elinkeinopuolesta. Oliko sosiaalipalveluista mitään kysyttävää? Ei ole. Ole hyvä vaan elinkeinoa. Kiitos. Todettakoon tuosta sosiaalipalveluista, tosiaan tämä on sellainen niin kuin käytännön esimerkki, että kun henkilökunta vaihtuu, niin sitten niitä vastuunkantajia ei ole tänään täällä sitten enää viemässä, niin kuin tekemässä selkoa toiminnasta, eivätkä myöskään ole huolehtimassa siitä jatkuvuudesta, joka siellä esimerkiksi kehittämistoimenpiteiden osalta on aloitettu. Mutta elinkeinopalveluiden osalta sitten tilivelvollinen on ollut kunnanjohtaja Pertti Severinkangas elokuun loppuun asti
ja sitten loppuvuoden Mirja Lampela. Ja tässä elinkeinopalveluissahan on noudatettu nyt sitä elinkeinostrategiaa, joka kunnassa on vahvistettu ja sillä tavalla, että on pyritty sieltä hyödyntämään sekä niitä vahvuuksia että sitten tekemään niitä korjaavia toimenpiteitä, joita strategia edellyttää. Ja menestystekijöiksihän on tunnistettu arktinen luonto-osaaminen, matkailu, monipuoliset elinkeinot, maaseutuelinkeinot, kaivannaisteollisuus ja luonto. Ja näiden päälle nimenomaan sitten sitä on pyritty, kunta on pyritty tukemaan, että miten yritykset voi rakentaa sitten elinkeinotoimintaansa. Tässä sitten sivulla 44 tulee näiden elinkeinostrategian strategisten linjausten noudattamisesta kirjauksia, jonka toivon, että omalta osaltaan niin kertovat siitä, että onko valtuuston tahtotila sitten tässä toteutunut. Sivulla 45 on taulukko, joka tietyllä tavalla kertoo siitä volyymista, että millä meillä elinkeinopalveluissa lähinnä yksi henkilö plus lukuiset hankkeet nyt sitten asioita vievät eteenpäin. Ja nimenomaan elinkeinokoordinaattori Mika Tenhusen työtä kuvaa hyvinkin nuo sidosryhmätilaisuuksien määrä, yritystapaamiset, kehittämis- ja investointihankkeiden määrä, uusien yritysten määrä ja yritysten hankkeiden euromäärä, kuin myös sitten yöpymisten määrä on tähän tilastoitu. Sitten tosiaan sieltä sivulta 45 niin on sitä tekstiä, jossa nyt sitten on muutoksia, eli siinä meillä dokumenttien versiohallinta ei ole ihan onnistunut ja muutoksia on tehty viimeksi kunnanhallituksen kokouksen päätösten edellyttämällä tavalla, mutta nimesti ne muutokset on tehty niin kuin väärään asiakirjaan. Ja ne on nyt tosiaan tänä aamuna sitten Mika Tenhunen käynyt tämän tekstin läpi ja on tarkoitus, että se tavallaan kertomus, joka siellä sitten jatkuu tuonne sivulle 47 asti, niin vastaisi nyt sitä todellista tilannetta. Kyllä, oliko tähän kysyttävää, Anu Lauttana? Arvoisa puheenjohtaja, sivulla 48 on peräti kolme linjaa alkutuotannon tilanteesta kerrottu tässä elinkeinopuolella. Hyvin lyhyesti ja sanotaan typistetysti siihen nähden, että muun muassa tarkastuslautakunta jo silloin vuoden 17 tilinpäätös tässä arviointikertomuksessa on sama kuin nyt toistettuna. Oli, että mainittiin tämä erikseen, että elinkeinotoimenpiteet pitää niin kuin koko kunnan ja kaikkiin elinkeinoihin kohdentaa. Niin tästä hieman nyt kaipaisin kyllä, että olisin kaivannut tähän, että tämä on nyt tulevan tiedoksi, että meille tästä niin enemmän, että minkälaisia panostuksia kunnassa on tässä ollut nimenomaan näin alkutuotannon elinkeinoihin. Ja jos metsätalous on, niin taitaa puhua kokonaan, että metsätalouden ei ole joku ihan niin kuin yrmisten määrä on oikein hyvä mittari matkailussa, mutta sitten jos niin puhutaan ainoastaan, että karjatiloja on 4 tai 24 aktiivitilaa, niin eihän se vielä paljon kerro sitä elinvoimasta nimenomaan, mitä meillä on maaseudulla ja kylissä. Viedään tällaiset terveiset perille. Joo, sitä kyllä kaivattaisiin tosiaan vähän enemmän tähän kohti. Oliko tässä vielä Pekka Nyman? Niin, mikä on työjärjestys tässä? Me käydään varmaan tämä läpi vielä sitten niin kuin luvuittain, että voidaan sitten vielä siinä tehdä muutosesityksiä, mutta käydään nyt tässä niin kuin haetaan, tai käydään ensin tutustutaan tähän näiden esittelyiden pohjalta. Samalla voi jo kommentoida sitten. Ole hyvä. Kyllä
sulla mikki siellä nyt? Tukeeko sisällysluettelo sen oikean löytämistä? Eli tekniset palvelut alkaa, on kohdassa 5.6, alkaa sivulta 89. Jatkaako vielä? Vai? No annetaan Ahille tässä vaiheessa puheenvuoro. Puheenjohtaja, tosiaan ei ollut, näissä dioissa ei ollut lainakantaa ja tota, se löytyy sivulta 122 ja tuota, konsernin lainakanta, nimenomaan tuossa onkin 122 on konsernin taso. No, joka tapauksessa kunnan niin kun, nykyinen kuntalaki ohjaa nimenomaan kiinnittämään huomiota siihen, että nyt kuntaa tarkastellaan konsernina ja konsernin lainat vuonna 2018 olivat 3658 euroa per asukas. Samanaikaisesti on ollut lainasaamisia 2296 euroa. Katsotaan, mitä siitä osaa sanoa.
Kuntakonsernin toimintaa ja talouttahan kuvataan sivulta 29 alkaen. Ja se alkaa sillä kuvauksella, että mikä se konsernin rakenne on ja mitä katsotaan niin kuin kuuluvaksi konserniin, Peltosenniemen kuntakonserniin. Ja siellä on sekä 100-prosenttisesti tai osaopistuksella olevia tytäryhteisöjä, kuin myöskin sitten yhteisyhteisöjä ja sitten näitä kuntayhtymiä, joita tässä myöskin kahden kuntayhtymän osalta on tilinpäätös nyt erityisesti tulossa vielä tässä kokouksessa hyväksyttäväksi. Eli tuon Pelsavun tilinpäätös ja Itä-Lapin kuntayhtymän tilinpäätökset on tässä vielä erikseen, kun niissä ei ole omaa valtuustoa. Siellä halutaanko tarkemmin nyt tietää sitten vuokratalojen kiinteistöhuttuakan, huttuukon, asunto-osakeyhtiö Peltosenniemen huttutytön tai liikekeskuksen tilanteesta. Niistä tällä hetkellä on ollut kolmessa yhtiökokouksessa ehtinyt itse olemaan niin kuin tämän kevään aikana. Ja siltä osin en tunne niitä vielä niin syvällisesti. Mutta siellä on myöskin hallituksessa, olettaisiin, kunnan edustajia, jotka voisivat omalta osaltaan kertoa näiden yhtiöiden tilanteesta. Jos ei tässä kohtaa ole tarvetta, vai niin annetaan Pekka Nymanille puheenvuoro. Riitalle puheenvuoron, hän sen kommentoi. Joo, kiitos. Eli pöytäkirjojen tarkastaminen. Pöytäkirjat ovat kyllä niin kuin pöytäkirjan pitäjän toimesta valmiit 1-2 päivän sisällä kokouksesta. Ja siitä lähtee sitten viesti puheenjohtajalle. Ja kun puheenjohtaja on allekirjoittanut, siitä lähtee, tai sitten kirjoitan minä, ja siitä lähtee sitten viesti pöytäkirjan tarkastajille. Ja toisinaan laitetaan useampiakin muistutusviestejä, mutta ei sieltä ole pöytäkirjan tarkastaja sitten tullut asiallisessa ajassa tarkastamaan sitä pöytäkirjaa. Toki voihan miettiä sitä, että otetaan joku uusi käytäntö, että tarkastetaan, on se joku tietty päivä, mutta se täytyy sitten siinä vaiheessa, kun valitaan niitä pöytäkirjan tarkastajia, niin olla semmoinen päivä, että se varmasti kaikille sitten käy. Että minulle kyllä käy ihan mikä vaan kehitysidea tähän. No sitten hallintosäännön päivittäminen, niin kyllä sielläpä se odottelee se hallintosääntötyöryhmän esitys. Tuossa tapahtui silloin juuri tämä kunnanjohtajan vaihdos. Ja ei meillä ollut viranhaltijaa viemään sitä asiaa eteenpäin. Pentti Pyykönen seuraava. Puheenjohtaja, ehkä tähän viime mainittuun asiaan liittyy, että
eteenpäin, koska silloin tämä keskeytettiin kunnanjohtajan valinta ja lähdettiin neuvottelemaan. Haluatko se nyt että on kunnanjohtajasta ja siinähän sitten olisi tullut laajemminkin nämä olen kuvannut, on tullut, että ne kuitikataan juuri näiden sijoista. Kostumo. Ja sitten vielä tästä talousarviosta yleensä, eikö tilinpäätöksestä, että Päivi ja Eeva sen jäänyt paljon tämän esille pöytään, että tämä on nyt ennenkin yhdenmukaistettu. Sen verran, mitä siinä aikataulussa ehdittiin yhdenmukaistamaan, tämä on minun mielestä tämä on paljon selkeämpi kuin aikaisempina vuosina. Ja tähän on nostettu selkeästi esille ne tavoitteet, kuinka se on toteutunut, että iso kiitos siitä teille. Toki sitten on vielä sellaisia osastoja, joiden kanssa täytyy tehdä töitä, mutta nyt kun aletaan tekemään uutta talousarviota, niin pystytään ehkä puuttumaan sitten paremmin siihen, niin se tulee olla tilinpäätöstä. Anu Laukkanen. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Ihan tässä ne samat, mitä Anni kanssa mainitsi tässä asiakirjan ulkonäössä, muuttumatta edetäisiin tässä vaiheessa ihan sisältöön, mutta täytyy todella sanoa, että tuossa ihan tähän vertailun vuoksi pyörimään itseäni viime vuosien talousarvioasiakirjan tai tilinpäätösasiakirjan. Ja täytyy sanoa, että kyllä kuvakirja on aina pidempi katsella. Ja mietin nämä grafiikka, mikä minähän on ilmestynyt, niin nehän eivät ole todella hyviä, koska kaikkihan eivät jaksa lähteä lukemaan uudestaan varmaan blogistien, mutta sehän on kuntalaisille se tärkeä asiakirja. Sitten tähän tullut samaan yleishallintoon kiinnitin huomiota, että siellä on toki laitettu nämä valtuuston ja kunnanhallituksen pykälämäärät. Ja tietenkin tämä valitusten määrä kertomuksen asioiden valmistelusta voi varmaan kertoa, mutta valmistelusta voi kertoa myös takaisin valmistelun palautettujen pykälien määrä. Eli jos sen jossakin vaiheessa niin vuonna olisi ihan laskettua, olen kiinnittänyt huomiota siihen, että hyvin paljon meillä palautetaan kyllä valmistelua. Siellä saattaa olla kaikki, että ei ole valmistelustakin, en väitä sitä, mutta hyvin usein niin se valmistelussa on ollut jollakin, jota on myöhemmin haluttu tarkentaa, että saattaa olla neljä kertaa sama asia pyöriä siellä. Että sen kerta sitten jotakin meillä siitä. Ja ehkä pidemmän aikavälillä voisi kertoa enemmän siitä, että mitä niin voi saada omana oppimisprosessina, että mitä kaikkea valmisteluun kaivataan. Joo.
Voidaan pitää se 10 minuutin taukolla. Jatketaan 14.12. Tasan 10 minuuttia. 14.15. Sirpalle ilmoittaa, että miten aikaan pitää kutinsa, että he pääsevät aikaisintaan 2:30, mutta nythän näyttääkin siltä, että varmasti venyisin 2:30. Teillä on vielä yksi asia siinä välissä, ei ollut. Oh, what?
Sellainen lista, missä on eri yhdistyksiä on lahjoittanut sitä itsenäistymispakettia, niin tuo Jani kävi sanomassa, että suvantokaira puuttuu siitä. Sivulla 72, tässä on minun vanhaisemmassa versiossa, nyt tässä uudessa näyttää olla sivulla 73. Joo, varmaankin. Kyllähän te juhlatte jotenkin laskemassa, että sitä menee joku asia, miten tässä on ollut sitten entisen paikasta vai on. Huomasitko toi? Annika kirjoitti tähän nyt, niin kuin, että jotakin tällaista täytyisi niin kuin pöytäkirjata. No, joo, minä ajattelin, että jos puheenjohtaja sen toteaa, niin kirjaa. Niin kyllä, ja näin se varmaan tekee, mutta haluaisin jo valmistaa sinua siihen. Toi Annika kirjoitti sinulle sanat suuhun. Niin, eli että pöytäkirjoittaisi teknisen johtajan esittämät tekniset korjaukset tehdään, ja sitten myöskin elinpalveluiden niin kuin tekniset korjaukset. Tähän liittyy siihen just, että se oli se pöydille jaettu versio oikein, mutta nämä, mitä Panu tuossa tuolta pöntöstä luki, niin ne oli mulle ihan uusia. Mä en ole kuullut ainakaan semmoisista koskaan. Mun mielestä täällä esityslistan liitteenä on nimenomaan se, missä on tehty ne korjaukset. Se on uudelleen laitettu se. Okei. No, mutta sitten pysyisikö se selvempänä, että sitä teknisiä ei tarvitse sanoa? Onko esityslistan liitte on jo korjattu? Näpä tarvitsisi. Eli tämä esimerkiksi, tämä näin. Niin elinkeinopalvelut olisi jo nyt katsottu? Ei, mutta täällä on niitä. Minäkin merkkasin kynällä niitä muutoksia, mitä haluan. Niin Panun, mutta katsotaan kaksi asiaa. Niin elinkeinopalvelut, niin joo. Että jos näitä niitä ei tarvitsisi, niin. Mutta okay. Noi ilman muuta. Joo. Ja meidän täytyy pyytää Panulta kirjallisena sitten ne tekniset korjaukset, eihän niitä kukaan kerinyt ottaa tuossa äsken ylös. Joo. Sitten se on pykälässä. Jatketaanpa kokousta.
Eli tuota, nythän me ollaan saatu tämä esiteltyä ja mä luulen, että meidän ei tarvitse enää käydä tätä sen kummin kohdalta läpi, eikö näin, näin varmaan kokoukset sopii. Ja tuota, mennään nyt tähän kunnanhallituksen esitykseen, mikä on täällä pykälän lopulla. Eli seuraavaksi tuota, lähdetään käsittelemään nämä asiakohdat kerrallaan ja ensimmäisenä on tuo tilintarkastuskertomuksen merkitseminen tiedoksi, mutta meille ei ole sitä vielä esitelty, että haluaako Pekka Nyman tässä kohti tuo sen esille vai tavallaan riittää? No niin, me saatiin siinä tilintarkastuskertomuksen ne loppupäätelmät ja se varmasti riittää. Kaikki voi lukea myöskin se alkuteksti, jos haluaa. Avaan keskustelun. Eli päätän keskustelua. Todetaan tuo ykköskohta, että ollaan saatu tiedoksi, valtuusto on saanut tiedoksi tämän tilintarkastuskertomuksen. Sitten toinen kohta, hyväksytään tämä tilinpäätös, mitä on tässä esitelty ja käyty läpi. Avaan keskustelun. Tässä on vielä mahdollisuus tähän kantaa. Ei puheenvuoroja. Päätän keskustelun ja todetaan, että tilinpäätös on hyväksytty. Sitten kolmas kohta. Puheenjohtaja, anteeksi. Meillä tekninen johtaja esitti nyt jotenkin tiettyjä, mä taisin unohtaa. Joo. Tiettyjä korjauksia, niin jos suinkin sopii. Niin, että ne tietyllä tavalla kirjattaisiin edes, että teknisen johtajan esittämät tekniset korjaukset niin kuin lisättynä tai tehtynä. Joo, palataan tuohon toiseen kohtaan vielä. Tosiaan teknisen johtajan esittämät tekniset korjaukset mukaan lukien tämä hyväksytään. Tämä. Kyllä, ja puheenjohtaja tässä. Ei minulla ole mitään valtuuksia myöntää puheenvuoroa, mutta kuulin kuitenkin, kun Tero tuolla muistutti siitä, että kun siellä verotteen kohdassa lukee, että suurempi ja se olikin pienempi, niin se on varmasti sellainen tekninen korjaus, joka voimme myöskin tehdä sinne. Onko tähän vielä puheenvuoropyyntöjä? Näillä korjauksilla hyväksytään. Ja sitten on tämä tilivelvollisille hallintoa taloutta hoitaneille tilivelvollisille myönnetään vastuuvapaus tilikaudelle 1.1.–31.12.2018. Avaan keskustelun, päätän keskustelun ja todetaan, että tämä kunnanhallituksen esitys kokonaisuudessa on näillä pienillä korjauksilla lisättynä hyväksytty.
Kyllä, mennään sitten asiakohtaan 34, talouden toteutuma ensimmäiseltä kolmelta kuukaudelta tänä vuonna. Ole hyvä. Puheenjohtaja, jos sopii, niin samaan tapaan kuin kunnanhallituksessa, kun tätä talouden toteutumaa tältä vuodelta käsiteltiin, niin hallintojohtaja sen tiiviisti esitteli. Jos sopii, sama eteneminen siltä osin. Joo, kyllä. Kiitos. Eli talouden toteuma tammi-helmi-maaliskuu on raportoitava toukokuun loppuun mennessä valtuustolle. No, nyt ollaan tässä kesäkuun loppuun mennessä. Tämä johtuu siitä, että meillä kokousaikataulut ei sopineet yhteen lautakuntien kanssa kunnanhallituksella. Mutta itse asiaan, eli toimintamenojen toteuma on ollut 25,1 ja toimintatulojen toteuma on ollut 26,5 ja toimintakate on näin 24,8. Laskennallinen toteuma tulisi olla enintään 25%. Verotulot on toteutunut 17,5 ja valtionosuudet 24,7. Verotulojen niin kuin pieni toteuma johtuu siitä, että verotulothan ei toteudu vuoden aikana tasaisesti, vaan kuukausittain hieman eri suuruisina, ja syksyllä tulee sitten nämä kiinteistöverot sitten isompana määränä, ja siinä se lukikin jo. Ja tilikauden 2019 tulos on talousarvion mukainen maaliskuun loppuun mennellä tiedoilla. Ja no, tässä lyhykäisyydessään, jos on kysymyksiä, niin voin vastata. No, avataan keskustelu. Pekka Nyyman, olepa hyvä. Näistä tähän vastaukset. Annika Kostamo ja... Niin, se kunnostussuunnitelman hyväksyminen, sehän palautettiin valmisteluun ja sitä ei ole tullut kunnanhallituksen uudelleen, että sitä ja se 100 000 myönnettiin tietenkin sinne sisälle, että sen käytöstä en osaa sinne. Puheenjohtaja, kunnanjohtaja on myöskin konsernijohtaja, jonka pitäisi nämä tyttärienkin asiat tietää riittävällä tarkkuudella, ja nyt sitten kuitenkin tässä tehtävässä on ollut niin vähän aikaa, että niin kuin aikaisemmin sanoin, niin on vain parissa kolmessa yhtiökokouksessa ollut kunnan niin kuin konsernijohtajan roolissa, ja toivoisinkin, että voisiko tekninen johtaja, joka on vuokrataloyhtiöiden hallituksen puheenjohtaja, ymmärtääkseni, niin kertoa vähän tarkemmin sitten siitä niin kuin sekä siitä niin kuin tasapainottamissuunnitelmasta, minkälaisia puutteita siihen jäi, tai miten tieto valtuuston päätöksestä on otettu vastaan siellä yhtiössä, plus sitten se tämän vuoden saneeraus, mihin se kohdistuu ja mitä se kattaa. Jos tekninen johtaja voi kertoa. Oletko valmis? Joo. Viime vuonna
Oliko tähän vielä muuta tähän talouden toteutumaan yleensä? Ei ole päättää keskustelua. Todetaan, että ollaan saatu tiedoksi tämä talouden toteutuma maaliskuun loppuun saakka. Ja sitten asiakohtana 35 päivä. Suunnittelu ja seurannan vuosikelloja. VT-kunnanjohtaja. Kiitos. Sopiiko sihteerin laittaa nyt vuosikello meille näkyviin? Eli kunnassa on ollut tämän näköinen vuosikello nyt ainakin sitten tämän kuluvan vuoden talousarviossa. Ja kun me olemme sitä käyneet läpi ja yrittäneet saada yhtäläistä kuvaa, niin että milloin mitäkin täytyy tilikauden aikana tehdä, niin on havaittu, että siellä on joitakin asioita, joita on joko haasteellista toteuttaa, tai sitten niitä ei ole mietitty loppuun asti tähän vuosikelloon. Ja näin ollen vuosikelloon on johtoryhmässä keskustellen päivitetty ja esitetty kunnanhallitukselle, joka on sen hyväksynyt, ja kunnanhallitus saattaa nyt tämän vuosikellon valtuustolle tiedoksi. Ja jos ihan lyhyesti sitä nyt kuvaan ja niitä keskeisiä asioita, erityisesti valtuuston näkökulmasta, niin tilinpäätös, joka meillä on nyt käsittelyssä, niin sehän on tosiasiassa jo hyvin pitkälle pyritty valmistelemaan jo maaliskuussa. Eli siellä on lakisääteinen aikataulu, että tilinpäätöksen pitäisi olla maaliskuun loppuun asti niin kuin allekirjoitettavissa ja luovutettavissa sitten eteenpäin tarkastuslautakunnalle. Sen osin aika hyvin onnistuimme tänä vuonna, se oli kunnanhallituksessa 9.4. Ja niin se on matkanut sitten tänne kesäkuulle, jossa ollaan sitten hyväksytty tilinpäätös, kuultu myöskin arviointikertomus, mutta näitä henkilöstö- ja hyvinvointikertomuksia emme ole vielä tähän kokoukseen saaneet valmistumaan. No se, mitä meillä nyt sitten tapahtui muuten tässä niin kuin kevään aikana, kun on ollut täällä tehtävässä, niin olemme sekä tehneet sitä hyvinvointikertomusta siinä mielessä, että meillä on ollut ulkopuolinen tekijä, joka on hakenut niitä lähtötietoja, jotka kertovat niin kuin pelkosenniemeläisten hyvinvoinnin tilasta. Ja nyt nimenomaan sitten, kun lähestytään tätä talousarvion laatimista ja talousarvion raamin tekemistä ja tarkempien laadintaohjeiden tekemistä, niin myöskin sieltä hyvinvointikertomuksesta olevaa sitä tietoa on tarkoitus hyödyntää sitten ensi vuoden talousarvioon. Talousarviotyöstö on mahdollista jo tässä vaiheessakin, vaikka niitä raamia meille eikä ohjetta ole annettu, niin tapahtuu niin kuin henkilöstösuunnittelun osalta. Eli se, että mitä henkilöitä meillä ensi vuonna on töissä, niin on sellainen, jota ehkä tämäkin kokous osoittaa, että meillä on siellä tarkentamisen varaa. Mutta tässä näkyy myöskin nyt se arviointikertomukseen vastaaminen, mistä todettiin, että pyrimme ottamaan sen mahdollisimman pian, ja siellä elokuussa 27.8. on seuraava kunnanhallitus, ja katsotaan, miten saadaanko sitä vielä siihen. Todennäköisesti ei, kun lautakuntienkin pitäisi nyt omat vastineensa niihin antaa. Mutta sekä tilinpäätös että esimerkiksi arviointikertomus niin on semmoista tärkeää lähtötietoa nyt sille, kun sitten muodostetaan sitä talousarvioehdotusta, jossa tavoitteeksi on nyt niiden lautakuntien ehdotuksen tuleminen tuossa syys-lokakuun vaihteessa, jotta kunnanjohtajan talousarvioehdotus, jossa tasapainotetaan näitä erilaisia lautakuntien toiveita, niin ehtisi lokakuun loppuun. Ja marraskuun vaihteessa kunnanhallituksen talousarvioehdotus sillä tavoiteaikataululla, että marraskuun puolessa välissä täytyy veroprosentti vahvistaa. Veroprosentti, joka oli se tärkeä
meidän tuloihin vaikuttava tekijä ja vaikuttaa siihen toteutumaan. Ja tavoite on sitten, että talousarvio tulee vuoden aikana, tai niin, kalenterivuoden aikana, eikä sitten esimerkiksi vasta seuraavana puolella, niin kuin joskus aina sitten myöskin saattaa käydä, jos talousarvion tekeminen on tuskallista. Nyt me eletään myöskin sitä hetkeä, jolloin toteumaraportti on ollut niin kuin samanaikaisesti täällä valtuustossa, ja se on nyt ensimmäiseltä 3 kuukaudelta. Eli näin iso viive meillä on siinä, että miten täällä on tuloja ja menoja kertynyt, niin me pystytään raportoimaan siitä kokonaisuudesta valtuustolle vasta sitten kesäkuussa. Seuraavaa toteumaraporttia tehdään heti taas jo kesälomien jälkeen, ja nyt näiden toteumaraporttien osalta niin olen sitä miettinyt, että miten paljon se nykyinen esitystapa vastaa valtuutettujen toiveita ja tarpeita. Siinä mielessä, että nyt erityisesti ne toiminnalliset tavoitteethan ei ole ollut semmoisen niin kirjallisen raportoinnin kohteena siinä raportissa. Se, että pitäisikö ne tehdä tai pitäisikö ne olla sillä ajatuksella, että ne tukisivat myöskin sitten niiden talousarviossa asetettujen tavoitteiden toteutumista sillä tavalla, ettei yhtäkkiä käy, että loppuvuodesta todetaan, ettei me olla kerrytykään niitä tehdä. Se on se juttu. Mutta sitten siellä loka-marraskuussa on myöskin se raportti, jonka pohjalta meidän pitäisi kyetä nyt tämä loppuvuosi ennustamaan, eli tietämään se, että riittävätkö meidän määrärahat ja omilla toimilla tekemään niin kuin toimenpiteitä, jotta määrärahayrityksiä ei tapahtuisi, mutta tarvittaessa myöskin sitten esittämään valtuustolle se, että talousarviota pitäisi mahdollisesti sitten tarkistaa. Eli talousarvion tarkistamisen pitää alistaa valtuustolle ja ennen kuin sitten tilinpäätös lyödään lukkoon. Ja nyt tosiaan niin nämä kaikki asiat täällä on semmoisia, että me olemme saaneet ehkä ne niin kuin sillä tavalla paremmin näkyväksi, että mitä meillä siellä hallinnossa pyörii asioita ja sillä tavoitteella, että ne tuottaisi valtuutetuille mahdollisimman hyvän niin kuin ohjausvälineen sekä suunnittelun että seurannan näkökulmasta. No niin, avataan keskustelu. Vuosikellosta. Ei ole pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätetään keskustelu ja todetaan, että olemme saaneet tiedoksi vuosikellon. Sitten olisi kohta 36, Pelkosenniemen Savukosken kansanterveystyön kuntayhtymän tilinpäätöksiä ja toimintakertomuksen hyväksyminen vuodelta 2018. Ja meillähän on nyt täällä kuntayhtymän henkilöitä paikalla, että olette varmaan valmistautunut esittelemään tätä. Tilinpäätöstä. Joo, ole hyvä ja tule vaikka tänne eteen tuonne kertoa. Kysykää No niin, avataan keskustelu sillä tavalla, että voi kysyä tai pitäkää puheenvuoroja. Niin. Saadaanko me mitenkään sitä tunne vai onko siitä apua tässä? Näkymään. Puheenjohtaja, siihen pykälään tekstiin on kiteytetty niin kuin nyt se tuloksen muodostuminen, mutta sitten jos halutaan ihan nähdä se liitteenä oleva tilinpäätös, niin se on myöskin tämän pykälän liitteenä. Ole hyvä. Eli Ullahan oli
olisi osannut todellakin parhaiten vastata, kun Ulla vastaa taloudesta, niin sitä, mutta me yritän nyt kertoa teille jotain, mitä Ullan kanssa käytiin äkkiä läpi. Ja meidän pääjuttujahan viime vuonna oli, mikä työllisti paljon, oli tämä terveydenhuollon järjestämisvastuusiirron selvittäminen. Ja siinä jouduttiin käyttämään paljon työtä, että silloin tehtiin sitä Itä-Lappi-selvitystä. Kun minä olen keväällä tullut tänne, niin se Itä-Lappi-selvitys oli loppusuoralla ja sen esitys oli silloin joskus, olisiko ollut toukokuuta. Muista. Ja silloin siinä todettiin, että kun se sote-syntyminen oli niin lähellä, niin ei lähdetä sitä Itä-Lappi-hanketta viemään enempää eteenpäin. Ja se jäi siihen ja sitten lähdettiin odottaa sitä sotea. Ja kiinteistöissä oli meidän ilmasisätilaongelmat oli suuria juttuja ja me jouduttiin niihin tekemään ja miettimään sitä, että kun kylätalo ei ole jatkossa se paikka, missä pystytään työskentelemään, niin sisätilaongelmien takia Savukoskella, niin lähdettiin miettimään sitä saletilaa ostamista ja se oli iso asia ja se työllisti paljon siitä on jokaisessa kokouksessa käyty, mitä meillä on ja meillä oli monta kokousta, niin on tästä kiinteistöstä käyty ja siinä tehtiin tutkimuksia ja todettiin, että se olisi hyvä tila ja sitten loppukädessähän se päätettiin sitten hankkia. Ja kiinteistöihin vielä niin neuvolan katto uusiminen oli kallis ja se tehtiin ja sitten sen kuntoutussiiven eli vanhan sairaalan puolen niin ulkovuoriverhoilu tehtiin, niin ne oli semmoiset kiinteistöjen suurimmat menoerät. Mut kokonaistalousarviosta, jos ajatellaan, niin käyttötalous toteutui 93,4%. Suunnitellusta kulut alittu yhteensä 331 000 €. Ja vaikka kulujen muutos edelliseen vuoteen oli plus 88 200, mutta jos ajatellaan kaikkia, mitä palkoissa tapahtui muutoksia ja mitä tarvikkeissa ja aineissa ja muissa tapahtui muutoksia, niin me selvittiin siitä tosi pienellä. Että se ajateltu, mitä oli budjetoitu, niin siitä säästyi se 331 000. Mutta myös tuotot alittu suunnitellusta, niin sen 336 000 johtuen siitä, että vuodeosaston käyttö oli oletettua pienempi. Sitten. Ympäristöterveydenhuollon osalta toimintakulut on toteutunut 96% ja toiminnan tuotot on ollut 104%. Ja se johtuu siitä, kun siinä on nyt Salla matkassa mukana. Ja se, että ne tehdään kaikki yhdessä, että siinä on nyt myös se Salla matkassa mukana, niin on tehnyt sen, että maksuosuudet on 33 000 arvioitua pienemmät, että se tuottaa se synergiaetu sitten kuitenkin siinä säästöön. Ympäristösuojelun kulut on toteutunut 103%, mutta sitten toisaalta tuototkin on ollut 102%, että siinä ei ole hirveän iso menoylitystä sitten kuitenkaan tapahtunut. Sitten henkilöstöstä, jos ajatellaan, niin ikäjakauma painottuu yli 55-vuotiaisiin ja koko henkilöstöstä yli 50-vuotiaita on 33 henkilöä, eli 61% koko henkilöstöstä on yli 50. Vakinaisia on 54 ja keski-ikä tällä hetkellä on, tai viime vuoden lopussa oli 50 vuotta 74. Hassu kuukausiluku, mutta se on prosentteina. Ja edellisenä vuonna on ollut 49, eli siinä on tapahtunut se vuoden ikääntyminen. Ja 29 työntekijää on ollut alle 10 vuotta töissä ja 12 työntekijää on ollut yli 20 vuotta töissä. Että sillä lailla suhteellisen pitkillä työurilla ollaan. Sairauspoissaolojen määrä oli aika korkea. Mutta siihen on kaksi selittävää tekijää, tämä
meidän surullinen tapahtuma, mikä tapahtui pääsiäisenä, aiheutti pitkän sairausloman ja sitten meillä oli sisätilaongelmista johtuva työntekijän sairausloma tuolla Savukoskella, josta tuli työkokeilujen, kuntouttavan työtoiminnan ja kaiken muun kautta yhteensä yli puolen vuoden sairauslomapätkä. Niin sitten kun se jaetaan näin pienelle porukalle kuin 54 ihmiselle, niin sillä saadaan paljon niitä keskimääräisiä sairauspoissaolopäiviä. Se on lyhyesti. Oliko jo puhe keskustelua avattu? Kyllä. Kiitos. Mulla olisi kolme kysymystä. Ensinnäkin tuo Pelkosenniemen kunnan maksuosuus, niin miten se toteutui nyt niin kuin budjettiin nähden? Tuliko ylitystä vai alitusta ja mistä se johtui? Pelkosenniemelle tuli enemmän kuluja kuin mitä oli, oli ajateltu sen takia, että Pelkosenniemen käyttöprosentti oli isompi kuin Savukosken käyttöprosentti, vuodeosaston käyttö. Entä sitten Pelkosenniemen kunnanhallitus on lausunut talousarviosuunnittelua varten teille tiettyjä tavoitteita tai toiveita tai odotuksia, minkä luonteisia ne nyt onkaan, niin millä tavalla Pelkosenniemen kunnanhallituksen esittämät linjaukset on toteutunut? No viime vuonnahan se on toteutunut sillä tavalla, että on lähdetty tekemään niihin muutoksia. Se on ollut vähän vaiheessa viime vuosi sen takia, koska mä oon aloittanut itse huhtikuun alussa ja sitten kun on perehdytysaika ja kesälomat ollut, niin oikeasti ollaan päästy vasta syksyllä pureutumaan ja ne näkyy enemmänkin tämän vuoden budjettiin tehtyinä muutoksina, niin kuin vuodeosaston paikkaluvun laskuna ja sitä kautta haettuna säästönä. Että viime vuodelle niitä on ollut hirveän vaikea enää tehdä, koska sitten ollaan oltu menossa jo yli puolen väli sitä vuotta. Niin on. Oliko Päivillä vielä jatkamaan? Sopiiko vielä jatkaa? Minulla on ihan tähän tarkentava kysymys ja sitten vielä se kolmas kysymys. Eli tuohon äskeiseen tarkennukseen kunnanhallitus on edellyttänyt tiiviimpää yhteistyötä kotihoidon, palvelukodin ja terveyskeskuksen kesken. Niin miten se on vuonna 2018 toteutunut? Miten se näkyy? Meillä on kuukausittaiset palaverit, missä on kotihoito, kotisairaanhoito ja palvelukoti. Niin ne on nyt uutena tullut ihan kuukausipalaverit. Joka kuukausi pidetään palaveria, käydään läpi yhteiset asiakkuudet ja sitä kautta haettu sitä yhteistoimivuutta. Ja samalla myös limitetty kotipalvelun ja kotisairaanhoidon toimintoja niin, että jos on toimintoja, niin ne ei tapahdu kaikki samana päivänä, vaan pyritty siihen sillä yhteistoiminnalla, että käykää te alkuviikosta, niin me käydään loppuviikosta. Ja kun nyt aikaisemminhan oli niitä päiviä, että kotipalvelu kävi aamupäivästä ja kotisairaanhoitaja tuli iltapäivästä ja loppuviikko oli, ettei ketään. Jos sopii puheenjohtaja, vielä kolmas kysymys. Eli me ollaan tässä kokouksessa nyt puhuttu kunnan tilivelvollisuuksista ja niiden selkiyttämisestä sekä henkilötasolla että ajallisesti. Ja teilläkin on ollut osin siellä vaihtelua, mutta nyt se, että siellä johtava hoitaja tai johtava lääkäri ovat ja ilmeisesti toimistohoitaja ja tilivelvollisia, niin en vielä ole hahmottanut sitä, että mihin se kohdistuu se teidän tilivelvollisuus kuukin. Joo, se näkyy tästä meidän terveyskuntayhtymän kaaviosta. Ja johtava lääkäri tietenkin vastaa koko toiminnasta, mutta johtava hoitaja vastaa keskitetyistä palveluista, kuten vuodeosastosta, laitoshoidon tukipalveluista, niin kuin ravintohuollosta, välinehuollosta, siivoustoimista, erityispalveluista, laboratoriosta, röntgenistä, kuntoutuksesta ja ennen vanhaa sairaankuljetuksesta, mutta nyt se ei ole enää meidän alla. Ja terveyskeskus johtava lääkärin alueella on avohoidon puoli, eli lääkärin vastaanoton toiminta ja neuvolatoiminta ja hammashuolto. Ympäristöterveydenhuolto. Ole hyvä, Heikki. Sen verran siihen ennustettavuuteen siinä, että kun suunnitellaan, että kun vuodesta olla, että käyttää perheessä, niin ei mennyt sitten 5
Kyllä. Annika, koska minulla oli puheenvuoro. Joo, minä lähdin ensimmäisen kysymyksen kysyä. Tosiaan me jäsenkuntina esitettiin näitä odotuksia kuntayhtymällä ja suurella yhdistämällä. Tosiaan tämä tuli sitä yhteistyötä kotihoidon palveluiden terveyskeskuksen keskellä. Hyvä kuva, että meillä on kuukausittain palavereja. Tietenkin oletko ollut yhdessä asiakas jotakin järjestelmää. No Pegasushan se olisi, mutta kunta ei ole hankkinut sitä järjestelmää, että sehän ei ole meidän puolelta tuleva järjestelmä. Siitä tarvitaan kunnan puolelta lisenssiä. Nyt kun otit sen asian esille, niin ensi vuoden alusta, kun ollaan menossa aluepegasus-toiminnassa eteenpäin ja tulee uusi aluepegasus koko tälle Itä-Lappin alueelle ja Lappiin muutenkin, jotka käyttää Pegasusta, niin muututaan niin sanottu aluepegasukseen, niin siinä olisi nyt mahdollisuus sitten kuntien tulla matkaan sillä omalla sosiaalityön puolella, eli palvelukodit ja kotipalvelut voisi tulla siinä matkaan. Ja se ei ole ihan hirveän iso kulu. Ne laskee niitä kuluja just nyt koko ajan, mitä se on, niin sieltä tulee kyllä teillekin varmaan sitten tietoa siitä, mitä se teidän osuus olisi siitä. Kun joka tapauksessa me joudutaan liittymään siihen ja kunnat joutuu maksamaan sen meidän osalta olevan osuuden. Hyvä kuulla, että siinä on mahdollisuus kehittyä, mutta ehkä myös jatkossa sitten toivotaan, että sitä yhdistetään, että asiakashan ei tiedä, tai usein miten ei tiedä, että onko se palveluntarjoaja kunnalla ja kuntayhtymällä, että sille päin kuitenkin näyttäytyisi yhtenäisenä nämä palvelut. Sitten toinen asia oli, me edellytettiin tai meillä oli odotus, että ylisuurista investoinneista luovutaan. Ja siinä oli neuvolan kattovarat tosi 15 000 ja 30 000 sinne. Neuvolan katolla, että sen rakennuksen arvo, se oli yleisesti arvotettu. Joo. Mikä se oli, kun se arvo? 25 000 muistaakseni. Mutta ehkä keskellä oli jättää sen, että sehän loppuu, voi kukaan tietysti 17 000, mutta se voi jättää. Niin siinä ulkovuorikorvauksessa. Eli teillähän on siellä kuitenkin kattava kiinteistömassa, jota pitää sitten ylläpitää ja ostaa korjausvelkaa. Ja ehkä tänne kuntaa käsin ei näy se, että kuinka te suunnitelmallisesti voidaan niitä kiinteistöjä. Että tuo neuvola katso, ilman muuta täytyy laittaa, mikä se jatkosuunnitelma on sen rakennuksen suhteen. Tai sitten tämä neuvola-asunto-osa, mikä vesikatto on laitettu, tai pääterveysasema, kuntoutussiipi ja ulkomuuri. Mikä se mahdollistaa, kun se on laitettu se ulkopuolilaudutus, niin mahdollistaa sen siihen, että siirretään jotain palveluita. Eli hoidetaanko niitä suunnitelmallisesti niitä kiinteistöjä. Ja sitten jossain vaiheessa muistan, että oli puhetta, että semmoisista rakennuksista luovutaan, joka ei ole sen kuntayhtymän ylitoimintaan tarpeellisia. Onko se asia edelleen? On. Ne on arvotettu kaikki kiinteistöt. Nyt tulee toinen päivä 7. kuntotarkastus neuvolaan ja lääkärin rivitalolle ja sen jälkeen ne menee myyntiin. Mutta se on sitten eri asia, että kuka ne ostaa. Neuvolaan.
Niin, neuvola ja, neuvola ja tuota, lääkäririvitalo. Ole hyvä. Jos vielä saa jatkaa, niin tuota, muutoinhan teillä on hyvin tämä selkeä tämä ylipäätösasia, että tämä on helppo lukana ollut toisessa roolisen kiitos siitä. Tuota, toivottavasti vain jatkossa sitten nämä meidän jäsenkuntien odotukset, niin otetaan myös mukaan tuohon ylipäätöksen, niin miten niihin on vastattu. Niin. Pekka Nyyman olisi, oliko joku muu vielä? Niin voi ehkä sitä tuota, ympäristövaltakunnassa tuli esille noudattamisen ongelmat ja liitosten tekeminen ja se voi noudattaa lakiin, että onko tämä tietoiset kaikki sitten ylöspäin vai sitten viranomaiset on siihen suhtautuneet. Tässä on tämä lukee tästä ylipäätöksestä. Tuohon ympäristöterveydenhuollon osuuteen en osaa vastata yhtään, kun Hanna Nurmi vastaa siitä ja minulla ei ole mitään käsitystä siitä osuudesta. Mutta voin hoitajien osuudesta sanoa, että hoitajien osuutta seurataan 3 viikon välein tapahtuvalla Titania-ajolla ja siinä tulee näkyviin tarkasti ne, että mikä niiden ylityöt on ja miten se kertyy ja niitä seurataan, niitä ylityörajoja siellä. Ja meillä on vasta tehty JHL:n kanssa yhteistyösopimus, paikallinen sopimus niistä pitkistä työvuoroista, kun työehtosopimushan antaa luvan tehdä 10 tuntia, mutta ei ylimeneviä vuoroja. Ja meillä tehdään työntekijöiden toiveesta, tehdään tuplavuoroja, joissakin esimerkiksi laitoshuoltaja tekee viikonloppuisin ja keittiö tekee viikonloppuisin, koska ei ole mitään järkeä sitoa 2 ihmistä ja sitten taas he eivät halua tulla tekemään vain puolikasta lauantai- tai sunnuntai-päivää, niin sitten enemmän he tekevät sen kokonaisen. Niin työntekijöiden toiveista on JHL:n kanssa tehty paikallinen sopimus ja nyt Tehnin ja Superin kanssa ollaan jo keskusteltu asiasta, mutta ei ole vielä keritty tekemään sitä paikallista sopimusta. Anu Laukkaselle oli puheenvuoro. Asiakirjassa on toki kyllä joutunut lukemaan tällaisena vuosia, mutta on selkeä, mutta äsken nimenomaan rakennetaan peruskunnan tilinpäätössä ja niin siinä sikäli oli nyt helppo lukea sitä, että siinä oli nämä tilivelvolliset hyvin tarkoin merkattu ja sitten myöskin nämä eri alueet, kuka vastaa sitten alueet. Sitten me tätä lavaan, muista varmaan aikaisemminkin, mutta nyt vielä edes kautta, niin meillä on montakaan nimeä. Meillä on Heikki Koulun nimeen ja sitten meillä olisi jotakin ympäristölautakunnan jäsenen nimiä. Mutta esimerkiksi hallituksen jäsenet, onko täällä mainittuna, ketä ne on, hallituksen jäsenet ja kokouksmäärät ja tämänkin viisi. Voi olla jossakin siellä, mutta ehkä nyt tänne jääkotossa hallinnossa ei ole erikseen sitä sellaista sitä kaaviota. Eikä esimerkiksi näy tämä meidän hallintotalous. Osaajan Ullan nimeä siellä missään. Hän on vielä myös tilivelvollinen joltakin osin. Että jos tämä on tilinpäätös nimenomaan, niin tietysti on tämä voi olla se yksin jälleen tuossa kuntayhtymän hallituksessa. Ja kiitos nyt siihen näiden tämän vuosin kunnan tilinpäätöksen, niin se kyllä aukeaa katsomaan, että tämä ei
oli ihan niin kuin räätäni siinä, kuinka oli kuinka samaa taita tätä koskee kuntaankin, niin nämä kuntaliiton tilinpitoa jaoksen neuvot. Kyllä tässä on nyt tietoakin. Tuossa sivulla 21 kerrotaan hallinnosta ja siellä kerrotaan hallituksen puheenjohtaja ja jäsenet ja ne on kerrottuna täällä tarkastuslautakunnan puheenjohtaja ja tarkastuslautakunnan jäsenet on kerrottu. Sitten täällä on kerrottu esimerkiksi tukipalvelutoimisto, niin siinä on kerrottu, että mitä se pitää sisällään ja täällä lopussa kun on tämä kaavio, niin täällä näkyy, että kuka vastaa mistäkin niissä, niistä alueista ja tukipalveluista. Kullan vastuualueella on taloushallinto ja kiinteistö. Ja sitten oli Pentti Pyykösellä puheenvuoro. Kunnanjohtaja. Niin, puheenjohtaja, nyt tosiaan kun siellä kuntayhtymässä ei ole yhtymävaltuustoa, joka hyväksyisi tilivelvollisille vastuuvapauden, vaan että sen vastuuvapauden myöntäminen tapahtuu täällä kunnan valtuustossa, niin voisimmeko vielä saada lyhyesti selostuksen nyt tästä tilintarkastuskertomuksesta ja sitten arviointikertomuksesta? Valitettavasti niistä en osaa vastata, kun en ole arviointilautakunnan jäsen. Siinä kuuluu johtava lääkäri, toimistonhoitaja meiltä ja sitten arviointilautakunnan kuntaedustaja. Siihen en osaa vastata valitettavasti. Niin kuin sanoin, niin olen väärä ihminen tuomaan tätä tietoa, koska Ulla vastaa taloudesta ja olisin toivonut, että Ulla olisi löydetty paikalle, kun se on Ullan vastuualue. Minun vastuualuetta on hoito ja hoito. Onko sulla Ahti? Olepa hyvä. Puheenjohtaja, nämä löytyy tästä pykälän liitteestä. Täällä on kyllä kaikki nämä arviointikertomukset ja minun muu. Puheenjohtaja, oliko niin, että Ahti Isojärvi on tarkastuslautakunnan puheenjohtaja, niin onko nyt sitten samalla tavalla kuin kunnan osalta tarkastuslautakunnan puheenjohtaja kertoi näistä meille, niin olisiko mahdollisuus saada lyhyt esittely? Puheenjohtaja, en ole mitenkään varustautunut esittelyyn, että ymmärsin, että jos tämä on ollut liitteenä kaikille, niin on kaikki on ollut taitoisia, mutta hyvässä hengessä käytiin asiat läpi ja todettiin, että kaikki on erittäinkin hyvin siinä mielessä, että budjetti on tehty tarkasti. Et siellä ei isoja heittoja ollut. Tietenkin oli tämä, että Savukoski sai ja Lehmusniemi maksoi. Mutta kaikki oli mielestäni niin kuin piti. Ja ne löytyy tuolta ja sieltä löytyy allekirjoitukset. Jatkossa, jos tarvitaan esittelyä, niin olisi hyvä tietenkin ilmoittaa puheenjohtajalle, että hän tässä varustaa tarkempaa esittelyä. En tiedä, mitä se on sitten, koska se on sinne kirjattu. Mä olen saanut eilen iltapäivällä tietää, että mun pitäisi olla tänään täällä. Pikkusen lyhyt aika valmistelussa. Tietää, että mun pitää olla täällä. Sitä näin kertaa potilaat, niin keskellä tempasi. Joo, kyllä tämä on hyvä käytäntö varmaan jatkossa. Mennään siihen, että saadaan sitten vähän asianomaisilta esittelyä, kun se, että me täällä keskenään arvutellaan, että mitenkä on. Pekalla oli varmaan. Niin, kiitä. Meidän toinen teoriassa, että saavutus kysyisi hänen muuten, että miten sillä Joo, siihen on saanut. Sekä johtavan lääkärin että elokkalääkärin työaikaa
Hänhän on meistä ainut, jolla ei ole työaikaa. Hanna on työaikalain ulkopuoleinen, että Heikillä on työaika, minulla on työaika, kaikilla johtavilla viranhaltijoilla minulla on työaika, paitsi Hannalla, ja se perustuu siihen työehtosopimukseen, jossa sanotaan, että johtavalla eläinlääkärillä ei ole työaikaa. Niin silloin ei periaatteessa voi olla hirveästi ylityttäkään. Heikki, haluatko? Kertymää, että se ei ole vaan pelkästään tältä vuodelta tai vaan niin kuin koko ajalta. Kyllä. Onko meillä vielä kysyttävää tai kommentoitavaa? Ei ole. Päätämme keskusteluja. Todetaan, että ei ole tullut esityksiä, jotka olisi ristiriidassa tämän kunnanhallituksen esityksen kanssa, joten tulee tämä kunnanhallituksen esitys tulee päätökseksi, eli kunnanvaltuusto merkitsee tilintarkastajan tarkastuskertomuksen tiedoksi ja vahvistaa tilinpäätöksen sekä myöntää vastuuoparin tilivelvollisille vuodelta 2018. Joo, kiitoksia vain. Ja jatketaan sitten seuraavaa asiakohtaa, joka on Itä-Lapin kuntayhtymän tilinpäätös vuodelta 2018. Meillä ei ole ilmeisesti sieltä nyt esittelijä, mutta ole hyvä. Niin puheenjohtaja, olemme kehittämispäällikkö Lina Solatietä pyytänyt myöskin tähän kokoukseen, mutta Posio ehti pyytää ensin, joten hän ei ole nyt täällä meille tuomassa tietoa. Todettakoon, että viime viikolla olin kuntayhtymän hallituksen kokouksessa, jossa myöskin hänen tehtävän nimike muutettiin kuntayhtymän johtajaksi. Ja se on minusta yhtäältä oli signaali ja viesti siitä, että kuntayhtymän hallitus on ollut hyvin tyytyväinen hänen työhönsä ja halusi ajantasastaa sen tehtävän nimikkeen vastaamaan sitä vastuuta, joka Tina Solatiellä on ollut ja on edelleen. Mutta viime viikon kokouksessa emme suinkaan tätä tilinpäätöstä käsitelleet, vaan tosiaan 14.3. Siellä todettiin, että tilikauden tulot ja menot on hyvinkin tasapainossa, eli 320 euroa tässä kokonaisuudessaan noin 420 000 euron budjetista, niin oli pientä ylitystä. Ja se sisältyy myöskin nyt tämä 320 euroa siihen, että se esitetään nyt sitten lisättäväksi tänne ylijäämätilille taseeseen. Merkittävänä muutoksena kuntayhtymässä niin on nähtävillä juuri se Posion kunnan liittyminen takaisin kuntayhtymän osakkaaksi, jos olen oikein ymmärtänyt. Eli silloin se muutti myöskin tämän kuntayhtymän peruspääoman 260 000 euroa. Taloutta on seurattu tarkasti ja siitä osoituksena tuon edelle mainitun tuloksen lisäksi niin se, että talousarviota on pienennetty toimintavuoden aikana niiden kehittämishankkeiden osalta, jotka ei ole toteutuneet tai jotka toteutuivat budjetoitua pienempänä.
se, että mitä kuntayhtymä tekee tällä 420 000, niin voisi sanoa, että minun vinkkelistä paljonkin. Tehdään paljon edunvalvontaa, toteutetaan vierailuja, on elinkeinotiimit on semmoinen organisaatio-osa, jotka toimii. Ja sitten juuri se, että sieltä pyöritetään nyt todella monipuolisia kehittämishankkeita, joista kaikki Itä-Lapin kunnat pääsee niin kuin hyötymään. Muun muassa Itä-Lapin kulttuurimatkailuhanke, jonka tuotoksia meille on esitelty, tai Osta paikallista -hanke, Forest Inn tai Värihanke. Ja sen lisäksi siellä on myöskin koko joukko erilaisia hankehakemuksia, joissa esimerkiksi kuntayhtymä on osallisena. Niitä on sekä EAKR-hakuun että EU-kolartit-hakuun, kuin myöskin sitten Leaderin hakuun. Kuntayhtymä on liittynyt myöskin Suomi-Venäjä-seuran jäseneksi, ja siitä semmoinen konkreettinen ulostulo oli myöskin sitten se Suomi-Venäjä-alue yhteistyömatka, joka nyt vielä sitten tämänkin vuoden puolella toteutettiin samalla tavalla kuin silloin. Nyt tänä vuonna olimme siellä Murmanskissa ja nyt sitten viime vuonna niin on se suuntautunut Kantalahteen. Ja semmoisia matkoja, joissa on ollut 30 osallistujaa. Eli tosiaan yhtymähallitus on hyväksynyt ja allekirjoittanut tilinpäätöksen ja päättänyt esittää, että 370 euroa kirjataan edellisten kausien ylijäämä kautta alijäämä tilille. Näin, puheenjohtaja. Joo, avataan keskustelu. Tässä on myöskin arviointi tai tarkastuslautakunta ja sen lausunto liitteenä. Ja onko niin, että meillä on se lautakunnan puheenjohtaja myöskin täällä paikan päällä, vai haluatko käyttää puheenvuoron? Niin, lautakunnan vuoden 18 puheenjohtaja on Annika. Niin. Annika. Niin. Ai, mä katsoin väärää kohtaa. Puheenvuoron tästä toiminnasta. Tästä arvioinnista. Tästä tilinpäätöksestä, kuntayhtymän tilinpäätöksestä. No, se on toteutunut suunnitelman mukaisesti ja toimintaa on äärettömän aktiivista. Tästä juuri tämä, että kehittymispäätöksestä niitä muutettiin ja myös kokonaispalkkaa nostettiin. No, olen erittäin motivoitunut työhenkilöstöllä ja kaksi koko ajasta. Työntekijä ovat olleet erityisen motivoituneita ja lisäksi siellä on nyt ollut käynnissä niin paljon eri hankkeita ja sen muodossa siinä määräaikaisuudessa. Eli minä kehittämispäällikkönä vastaan myös näitä kaikkien hankkeiden tai kantaa kokonaisvastuullisia hankkeista. Mitä tosiaan niitä polar-alttikia ja muita rajaylittäviä hankkeita, mulle valitettavasti on nettiyhteyttä, se juuri katkesi, että en päässyt katsomaan sitä tarkastusta. Tästä päin. Tilintarkastuskertomus, niin siitä todetaan, että siellä on kuntayhtymähallintoa hoidettu lain ja jäsenkuntien valtuustojen päätösten mukaisesti. Sisäinen valvonta ja riskienhallinta on järjestetty asianmukaisesti. Ja tilinpäätös on laadittu tilinpäätöksen laatimista koskevien säännösten ja määräysten mukaisesti ja antaa täten oikeat ja riittävät tiedot tilikauden tuloksesta ja taloudellisesta asemasta, rahoituksesta ja toiminnasta. Ja näin ollen tässä tilintarkastaja KPMG:n tilintarkastusyhteisön nimissä niin esittää tilinpäätöksen hyväksymistä ja vastuuvapauden myöntämistä, joka on tässä nyt esityksenä, päätöksen esityksenä valtuutettu. Sen voisin vielä lisätä, että se työskentely siellä hallituksessa on erittäin hyvä ja yksilöllinen.
Pentti Pyykönen. Ei ole muita pyydettyjä puheenvuoroa. Päätetään keskustelu ja todetaan, että valtuuston päätöksiksi tulee tämä kunnanhallituksen esitys, eli kunnanvaltuusto myöntää Itä-Lapin kuntayhtymän tilivelvollisille vastuuvapauden ja hyväksyy tilinpäätöksen ja toimintakertomuksen vuodelta 2018. Sitten asiakohta 38, eli kunnanjohtajan viran täyttäminen. Joo, mehän ollaan tosiaan tässä, niin kuin tuossa tuli jo välillä todettua, niin vuoden verran oltu ilman vakinaista kunnanjohtajaa, ja tässä on monenlaisia vaiheita käyty, niin kuin kaikki varmaan muistavat. Ja nyt ollaan sitten kuitenkin päästy siihen tilanteeseen, että meillä on uuden kunnanjohtajan valinta ja sitten meillä oli todella hyviä hakijoita, monta pätevää ja hyvää hakijaa tässä, ja oikeastaan muuta kuin valinnan vaikeus siinä on, että haluatko jotenkin voi käyttää tässä kohti esittelyä enemmänkin vai onko? No ei varmaan tässä vaiheessa. No. Ei siinä pidemmittä puhetta, niin avataan keskustelu tästä asiasta. Olipa hyvä. Se vielä, että meillä on tosiaan siinä niin kuin nämä kelpoisuusehdot täyttäviä hakijoita oli 4 kappaletta, ja heidät kaikki pyydettiin siihen haastatteluun, ja viime viikolla me oltiin aika runsaslukuisesti siellä haastattelussa. Ei nyt ihan kaikki ollut kuitenkaan paikalla, mutta tosiaankin haastattelut sujuu ihan hyvin ja saatiin hyviä vastauksia. Tero Luomaho. Kiitos puheenjohtaja. Pidetäänkö koko valtuuston neuvottelutaulu 15 kahvihuoneessa vaikka? Kirjaanko jo kyllä tässä vaiheessa? Mutta mitä? Kirjaanko tähän tätä, että se on selostunut? Pidetään vaan se tauko, niin onko se 15 minuuttia paljon? 5 yli puoli, joo. Jatketaan sitten. Siis mitä se tarkoittaa? Niin minä vain sitä, että kirjaanko minä nämä. Sinun sitten tauon jälkeen, jos sinä tämän selostat. Tämän näin. Mm. Joo, niin se. No, niin tiedän tämän. Minä laitan sen taulun nyt tähän. Näin. Kyllä. Thank you.
Sinä niin huuat, niin ne tuleeko ne itse huomaa se huoma, ja sitten me ääntämme sitä se kasvaa. Nyt tätä, tämä tuli tuli puolella. Ja minä olen tänne niin kuin, oikeasti minä olen kyllä Janilla se paperi tuossa. Mihin se laittoi sen. Ja minä olen tänne vähän niin kuin valmiiksi tämmöistä kirjamerkkiä. Mä lukee sitten kaikki tuossa tuossa ja siihen pitää pöytäkirjan tarkastaa tänne laskeen ja voin se, jos se puheenjohtaja sanoo, että minä huulan siinä ja missä on se. Niin ne tulee tuohon, että täytyy lähteä kiertämään tuon kupin kanssa. Niin. Ihan miten, muistatko miten silloin se? Kerran, me, no, kerran meillä oli sillä, että piti itse tulla tuohon, tuohon ja sitten se tuossa aukasti ja laskettiin. Ja on meillä kerran ollut lähtenyt sillä, että on pitänyt niin tavallaan näin niin kiertää ja koulutus on ollut, että meni mennä sen luo. Niin. Voisi ne itse tuolla.
sinulle. Tällainen kunniamerkki opas. Opas. Siitä. Tai voihan se, että sitä ei... Kysynkö mä nyt tuota? Niin, että mä voin ottaa pois, että tätä ei tule. No niin, jatketaanpa kokousta sitten. Ja tosiaan, niin kuin tuossa hieman jo alustin sitä, niin tosiaan meillä on erittäin hyvä hakijakaarti. Ja mehän tosiaan myöskin haastattelimme 4 hakijaa, jotka nämä 4 hakijaa, eli Päivi Vauhkonen, Pirkko Mattila, Eeva-Maria Maijala ja Päivi Alaoja ovat myöskin sitten näin meidän kelpoisuusehdot täyttäviä kaikki. Ja sitten oli myös kaksi hakijaa, Timo Kiviaho ja Matias Kuosmanen, jotka ei kuitenkaan näitä meidän omia pätevyysehtoja sitten siinä kohti täyttänyt. Sitten myöskin yksi hakemus on tullut vielä myöhässä, mutta sitä ei voitu ottaa sitten huomioon tässä valintaprosessissa. Ja nyt sitten meillä on kunnanhallitus on esittänyt, että valtuusto valitsee henkilön kunnanjohtajan virkaan ja varalle henkilön kunnanjohtajan virkaan. Oikeastaan, koska suurin osa meistä on ollut haastatteluissa ja muutenkin, niin me voidaan mennä asiassa sikäli eteenpäin, että voidaan ensinnäkin avaan keskustelun ja teen samalla esityksen, että suoritetaan vaali, se on suljettu. Niin. Enemmistövaali. Suljetuin lipuin. Näinhän se pitää sanoa. Kyllä. Mutta keskustelu avoin. Tuleeko esityksiä? Sillä tavalla, että
ensin tietenkin valitaan se varsinainen kunnanjohtaja ja sitten toisessa kohdassa valitaan se varahenkilö. Pekka Nyyman. Siis minun käsittääkseni kaikki nämä, varsinkin nämä neljä hakijaa on vaalikelepoisia tässä kohti. Olen ymmärtänyt, että tässä kohti välttämättä nämä, jotka ei täytä kelpoisuusehtoa, ei välttämättä ole vaalikelepoisia. Mä en ole ymmärtänyt tämän. Kaikkea. Miten te päätätte? Onko tästä eri? Ei ole muita mielipiteitä. Eli jos ei tule muita esityksiä, niin päätän keskustelua ja mennään siis tähän vaalitoimitukseen. Eli meillä on tosiaan nämä neljä hakijaa tässä, te tiedätte kaikki, nimetkin näkyy. Ja lippuun merkitään vain etu- ja sukunimi kunnanjohtajaksi, ketä äänestää kunnanjohtajaksi, niin hänen etu- ja sukunimiä. Onko kaikille selvää nyt tämä äänestysmenettely? Varmastikin, joten voidaan varmaan aloittaa. Voiko ääntenlaskijat saapua tänne ja jakaa nuo liput ensin? Valmiita ja voidaan aloittaa äänestyksen toteuttaminen siten, että niin. Luetko sinä omaa nimilistä mukaan? Aho Joni. Honkanen Heikki. Isojärvi Ahti. Jaakkola Jani. Kiemunki Sarjanne. Kostamo Annika. Laukkanen Anu. Luomaho Tero. Nyman Pekka. Oikarinen Antti. Tyykönen Pentti. Suopanki Elin. Oi, nyt meni pois.
No niin, ollaan saatu äänestys toimitettua ja todetaan tämä äänestyksen tulos. Eli täällä on Vauhkonen Päivi, 8 ääntä. Maijala Eeva-Maria on 3 ääntä ja tyhjiä 1. Eli todetaan, että Päivi Vauhkonen on valittu kunnanjohtajaksi. Onneksi olkoon. Hyvä. Sitten me valitaan varahenkilö myöskin ja avaan keskustelun siitä. Pekka Nyyman. Pekka Nyyman esittää, että suoritetaan lippuäänestys. Tarkoitat Eeva-Maria Maijala. Tästä voi tehdä niin. On kaksi eri vaalia. Mitä? Tämä on kaksi eri vaalia. Mä sanon. Niin puheenjohtaja, silloin kun valitaan varalle henkilö, niin se on toinen erillinen vaali. Eli ei voida valita siitä edellisestä vaalista sitä toiseksi eniten ääniä saanutta. Joo, näin se taitaa lukia tuolla ohjeissa, että se on oma vaalinsa. Mutta ilmeisesti meidän täytyy sitten, voiko vetää esityksen pois vai millä tavalla, onko Antilla tähän? Kyllä, totta kai. Ja minä esitän sitä Maijalaa. Kyllä. Pekka. Miten se käytännössä menee? Pitääkö meidän se suorittaa, kun sitä esitetään? Jos sitä yksi vaatii suljettua, niin silloin täytyy se. Suljettu lippuäänestys toteuttaa. Joo, eli meidän täytyy se suljettu lippuäänestys sitten suorittaa, koska sitä yksikin vaatii. Ja tietenkin tämä on tämä esitys sitten mukana siinä mutta niin on myöskin muut hakijat. Tässä ei ole tarpeeksi. Vai onko? On se varmaan laskenut. Saattaa siinä olla laskenut. Eli tosiaankin nyt Päivi Vauhkosen varahenkilöksi tähän kunnanjohtajan virkaan, niin suoritetaan vaali suljetuin lipuin. Ja tässä on periaatteessa nämä 3 henkilöä, sitten 3 pätevää hakijaa, jotka on käytännössä niin vaalikelpoisia. Eli Eeva-Maria Maijala, Pirkko Mattila ja Päivi Alala. Kaikki on saaneet nimet lippuihin ja voidaan aloittaa sitten. Aho Joni.
Honkanen Heikki. Isojärvi Ahti. Jaakkola Jani. Kiemunki Sarjanne. Kostamo Annika. Laukkanen Anu. Luomaho Tero. Nyman Pekka. Oikarinen Antti. Pyykönen Pentti. Suopanki Elina. No niin, voidaan todeta tämä vaalin tulos kunnanjohtajan varahenkilöksi. Eli Eeva-Maria Maijala on saanut 10 ääntä, Pirkko Mattila 1 ääni ja Päivi Aloja 1 ääni. Eli Eeva-Maria Maijala tulee valittua tähän Päivi Ohkusen kieltäytymisen varahenkilöksi. No niin, näin on saatu tämä kunnan tärkeimmän viran tuota täyttäminen suoritettua. Päivi, voit palata takaisin tänne. Kiitos vielä kaikille. Sitten asia numero 39, kokouksessa jätettävät valtuustoaloitteet. Ja mulle ei ainakaan tähän mennessä ole vielä toimitettu tämmöisiä aloitteita. Ja ellei tässä tule, niin varmaan voidaan päättää tämä kohta. Ei aloitteita tällä kertaa. Sitten asiakohta 40, muut asiat. Eli ei ole muita asioita, päätän tämän pykälän ja kiitän arvoisia valtuutettuja tästä kokouksesta ja ollaan saatu käsiteltyä sitä tilinpäätös, että valittua uusi kunnanjohtaja ja tästä lähdetään hyvillä mielin sitten kesänvietto kukaan mitenkin. Thank you.
ei ole. Sä oot nyt valtuuston kasvot tässä.